Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Sehän olisi maanantai-aamu taas pitkästä aikaa. Viikko sitten muistaakseni oli aikaisemmin maanantai ja taas on maanantai. Niin ne maanantait tulee ja menee. Joo, eikä sinä sen ihmeellisempää. Tänään voimme vaikka keskustella siitä, kun tämä Erika Wigman voitti tämän UMK-kilpailun. Huomenta vaan kanava. Mitäs kanava on mieltä Erika Wigmanin voitosta? Sen verran tuossa kattelin eilen noita yleisesti ottaen Facebookissa ja tuo mitä keskusteltiin Erika Wigmanista, niin jotenkin tuntuu, että naiset varmaan aika hyvin pahoitti mieltänsä, kun tämä voitti tämä Erika Wigman, mutta mun mielestä niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut siitä, että tuossa Erika Wigmanin kappaleessahan se musiikki ei ole se pääjuttu, eikä niin esiintyjäkään, vaan se show, millä voi siellä Euroviisuissa menestyä. Eli miten mä nyt sanoisin tuosta esityksestä? Joo, no huomenta vaan Kaamo. Mitäs Kaamo oot mieltä Erika Wigman show eteenpäin menosta? Olihan se noista niin selvästi erillinen juttu ja katso niitä muita esiintyjä. Ne on sitä itkuvirttä semmoista samalla äänellä. Suomessa naisartistit nykypäivänä samalla latenttisella äänellä laulavat, että se on. Ja sitten pojat on tommosia ropineita, että se on vähän niin kuin mennyt huonoon suuntaan tämä musiikki Suomessa kyllä. Ennen oli sentään jotkut hyvät sanat ja sai selvää. Nykypäivän laulajien sanasta ei saisi selvää, kun ne silleen latenttisesti sössöttää jotain. No joo. Ehkä ne on tottunut vaan niin Olavi Virran ääneen. Aina hienoa, kun voitti, ei tullut kylläkään nähtyä kyseistä ohjelmaa kappaletta. No sehän löytyy YouTubesta kanava, että ei kai siinä. Kato, Seppo on jo aamuvirkkuna täällä paikalla. Joo. En tiedä, mun mielestä se oli niinku eros noista. Ei se nyt mikään semmoinen niinku, no sanotaan, jos mä nyt ihan rehellisesti sanon, että ainut semmoinen, no oikeastaan, no voisin sanoa näin, että tämä Lordiko oli Euroviisussa, sillä oli selkeästi niinku kohtuullinen kappale. Muutenhan nämä on ollut aika surkeita nämä Suomenkin edustuskappaleet, mutta se, että kun surkeiden joukosta valitaan vähiten surkea, niin se on jo kohtuullista suorittamista. Mutta ei tuolla välttämättä kyllä menestystä tule tuolla Euroviisuissa, mutta onhan se siis eroa siitä varmaan jonkun verran siitä noin porukas, mitä siellä on. Kaamon mielestä paras esiintyjä noista. Niin, se showhan siinä Kaamo on se, mikä mä kiinnitin huomiota, että eihän sekään tietysti täydellinen ole tämä Wigmanin kappale eikä esiintyminen, mutta noista laulajista, ne muut on vähän sitä nyky-Suomi-poppia, että lauletaan silleen vähän epäselvästi ja silleen niin kuin masentuneesti. No niin, kuva lähti pois. Mihin se nyt osui toi? Mitä tässä nyt tuolta? Noi, osui sormi tuohon näppäimistöön ja lähti toi tausta lähti pois ja hienoa, loistavaa. Katsotaan tuo nyt sitten. En mä ollut kuin tuon. Joo, en tiedä mihin sormi tuossa taas osui, niin lähti taustat ja kamera pois. Et hieno ohjelma. Siis tämmöisiä toimintoja näissä ohjelmissa, millä ei tee yhtään mitään. Et näppäimistö osuu sormi jonnekin, niin lähtee kuva ja tausta. No joo. No, tää on tämmöistä. Vai onko Sepolla siellä joku semmoinen punainen nappi, että se painaa sieltä, niin kuva häipyy ruudusta? Mut joo,
miten se nyt vaan ajattelisi, niin eihän toi nyt ikään kovin häävikappale ja muuta, mutta se on just siinä, että se ehkä omalla tavallaan eroa tuosta porukasta, mutta ihmettelen sitä, että naiset pahoitti tuosta mielensä aika monet tuosta esityksestä. Sitä mä kyllä hämmästelin. Mä olin tuossa liikenteessäkin, niin kuulin, kun siellä puhui naiset keskenään, että näkikö sen kappaleen, ja sitten ne oli niin tuottuneita jopa siitä kappaleen voittamisesta, niin mä en kyllä pysty ymmärtämään. Mitäs Katja? Vieläkö Katja on juhlinut Erika Wigmanin voittoa? Kuluttaja-asiamies antoi punaisen napin. Tässähän muuten nyt tässä lähetyksessä muuten Seppo on tuommoinen tavoitejuttu, mä laitoin sen päälle. Eli tavoite luotu. Sillä nyt ei sinänsä ole merkitystä, toimiiko se tavoite tai ei, mutta siinä on kuitenkin tuommoinenkin toiminto näköjään. Tuo YouTube suositti, niin pistin tähän päälle ton. Ja siinähän voisi Seppo tehdä joskus sillä tavalla, että tekisi tuommoisen tavoitteen, laittaisi rommilive-tavoitteeksi. Sittenhän se olisi ihan ok. Nythän se on vaan tuommoinen niin kysymys-vastausvideo niin tavoite, ja sillä nyt ei ole mitään merkitystä, mutta tuli sekin nyt testattua tässä. Kanava kysyy, että onko Seppo samoin silmillä Super Bowl-yön jälkeen. Joo. Katja sanoi, että se kappale sopii tähän nyky-voke-meininkiin. Mikäs toi voke oli taas? Sanopas nyt se, mikä toi voke nyt oli. Mä en sitä muista, kun se ei ole mulle silleen. Mä annan sitten Katja sulle kommentti, jos mä epäilen, että mitä toi voke nyt tarkoitti. Voke. Tuo kaksois V siinä hämää, että se ei. Mitä toi voke nyt tarkoitti? Mikä on voke-meininki? Pitääkö mun googlaa, mikä tuo voke nyt sitten on? Vokettaminen. Ja muiden, no niin Katja, nythän sä niin kuin puhut siellä oudosti, koska kun mä katsoin noita muita kappaleita, niin nehän oli just sitä voke-juttua, semmoinen määrättyllä tavalla laulaminen ja esiintyminen, niin sehän oli sitä voke-juttua. Erikahan erosi siitä sillä tavalla, että sehän oli selkeästi suunnattu miespuolisille katsojille niin mun käsittääkseni se oli miespuolisille katsojille suunnattu nykyajan Sytem-laulu vedetty suomeksi. Jos muistatte, että mä oon siitä Sytemistä puhunut ennenkin. Ranskalainen laulu, mitä YouTubessäkään ei saa soittaa, niin toihan oli periaatteessa, eikö toi ollut lähinnä niin kuin nainen esiintyi niin kuin mieskatsojille? Mä en oikein vokeen saa liitettyä millään tavalla siihen ajatusmaailmaan. Se on eri juttu, mitä sitten taas Erika Wigman on itse omassa mielessään, se on eri asia, mutta eihän tuossa laulussa nyt mitään sellaista ollut. Eikö toi tarkoittanut lähellä sitä, että mies ja nainen kohtaa ja sitten ich kommen. Näin mä käsitin sen kappaleen, en mä oikein tiedä sitten, oliko siinä jotain muita aspekteja. Katja sanoi, niin se siltä kanti jo eros, kun viimeisen tunti kaikki kappaleita homosta. Niin, eihän tuossa kappaleessa ollut semmoista ollenkaan. Toihan oli nainen hunajalla kertoi, että kohta tulee. Ja se päättyikin mun mielestä siihen niin kuin seinään sitten. Eli mun mielestä toi oli niin kuin miespuoliselle katsojakunnalle tehty. Mutta nuo muut esiintyjät, ne oli lähempänä mun mielestä sitä voketutta kyllä, mutta nämä on näitä. Enhän mä tuosta mitään voketuksesta ymmärrä, niin mä osaa sanoa. Olisi tietysti katsonut 7 tunnin spektaakki yhdestä ottelusta on mulle aivan liikaa. Joo, mä katsoin eilen kanava niin semmoista peliä kuin Blymount Liverpool, eli mestaruussarjan viimeisenä oleva Plymouth ja sitten Premier Fantasys oleva ykkösen Liverpoolin ottelu oli eilen ja Plymouth voitti Liverpoolin 1-0.
Ja kyllä Liverpool oli huono. Toki Liverpool pelasi kyllä niin kuin kakkosjoukkueella niin sanotusti, mutta siitä huolimatta kyllähän siis, jos mietitte, että Valioliigan johtaja on vastassaan mestaruussarjan viimeinen ja kohtaavat sitten Plymouthin kentällä, niin kyllä Liverpoolin olisi pitänyt toi viedä, mutta 1-0. Onko se Liverpoolin niin kuin valta-asema nyt horjumassa? Tostahan voi lähteä isokin alamäki. Pitäisiköhän Katja heittää Liverpoolin pelaajat pois Premier Fantasy Liigasta tästä hermostuneena vai uskotaanko me yhden Liverpooliin? Mutta kyllä se oli huono toi Liverpooli. Joo, mutta kyllä sen näki, että Salah puuttui ja Alexander-Arnold ja monet muut puuttu. Että Nunesikin otettiin vasta vaihdossa kentälle, niin eihän siinä, oli siinä muutamia hyviä paikkoja, mutta tuo Plymouthin veskari oli kyllä aika kova. Ja puolustajat, yksi otti kyllä kortin, mutta kuitenkin aika kova veto Plymouthilta tuommoinen. Kyllä tuo jalkapallo on sellainen, että jos miettii, että toisi oli vaikka pelikohteena vakiossa, niin sehän olisi ollut selkeästi kaikki, jos vetänyt Liverpoolin voitosta, vaikka on varamiehinen joukkue, mutta Plymouth vaan kesytti Liverpoolin. Se on vähän siinä, Katja, kun miettii tuota Euroviisuja, että mikä ihmisiä milloinkin. Mun mielestä oikein huvittavin juttu oli tuossa Euroviisussa, kun joku puhui, että parrakas nainen voitti. Ja kysehän oli siis miehestä, joka pukeutui naiseksi. Eli tuossa pelkästään se niin kuin uutisointi meni perseelle. Eli jos puhutaan parrakkaasta naisesta, jos kyseessä on mies, jolla on hame päällä, niin eikö se ole aika mielenkiintoista? Katsos Liverpoolin valmentaja saanut kuulla näin yhden videon, missä se meinasi käydä kadulla yhden miehen kimppuun ja kysyi, että miksi menee niin huonosti. Sen oman turvamiehen testi sen. Okei, siellä on tiukat tilanteet. Noihan siis Englannissa noin valmentajat elää kyllä niin tunteella aina, että väliko katsoo pelejä, niin ne elää kyllä niin tunteella mukana, että se on kyllä hienoa. Suomessa kun jalkapallon valmentaja vastustaja tekee maalin, niin se vähän nostetaan silmällä se vaan tuohon maali tuli, mutta Englannissa ne kyllä pomppii ja hyppii ja vetää voltteja noin. Välillä lähtee katsomaankin siitä keltaisella kortilla tai punaisella. Tuli mieleen tuossa vielä, mä sanon kun mä muistan, kun mä tuossa aamulla oli vähän aikaa telkkari auki, niin siihen puhuttiin tuosta kaupan alan lakosta, tai mistä siinä nyt olikin joku tulevasta kaupan alan lakosta. Mä kiinnitin huomiota semmoiseen asiaan, mulla oli Yleisradio tuossa päällä, niin semmoiseen asiaan, että siinä näytettiin, henkilö oli kaupan kassalla, niin se osti vaan K-menutuotteita. Että oliko törkeä mainos Yleisradio vetänyt omaan lähetykseen, että mitähän toi K-mene on maksanut Yleisradio siitä, että tehdään jostain niin kuin, työmarkkinajutusta tehdään pieni videonpätkä ja näytetään kaupan kassaa ja henkilö nostaa vaan K-tuotteita liukuhinnalla. Törkeätä piilomainostusta mun mielestä. Mä kyllä oivalsin heti, että tässä on kyse selkeästä törkeästä mainostuksesta sitten informaation lisäksi. Eli Yleisradiohan ei silleen näytä mainoksia, mutta ne osaa näköjään tehdä sen tolleen piilomainoksena. Ja toi oli yksi törkeimmistä, mitä mä oon nähnyt piilomainoksia. Miten Seppo on siitä mieltä? Oliko törkeästi piilomainostettu toi K-menu tuossa Yleisradion työmarkkinatilanteesta kertomassa jutussa? Sepon mielestä se on varmaan ok kuitenkin sitten. Kaikki asiat on ok. Joo, tommoset joskus kiinnittää huomiota, kun siinä ehkä se, että miksi toi nyt noin on tehty, mutta tämmöinen tämä maailma on. Tuossa siis toinenkin huomioarvoinen asia oli tuossa aamun telkkarin katsomisessa, kun puhuttiin tuosta bitcoineista ja näitä virtuaalivaluutoista, niin siinä tämä henkilö sanoi, että kuka tahansa voi tehdä virtuaalivaluutan.
Eli pitäisikö tehdä rautarunnarikoini tässä laittaa maailmaan? Seppo ei nähnyt, mutta vähän kerroin just Seppo, mitä etkö sä usko sitä, mitä minä näin? Okei, no sekin on mahdollista. Päätin, että kaupan alan liitto meni liian pitkälle jo aikaisemmin, kun se uutisoi, että Citymarketin kauppiaatkin jää lakkoilemaan. Olisiko se samaa settiä? Joo, en silleen kiinnittänyt huomiota, kun mä aika vähän noihin Yleisradion juttuihin niin kuuntelen niitä toimittajia, koska nehän puhuu ihan soopaa, niin, mutta siinä kuitenkin kiinnitin huomioon, että siinä puhuttiin kaupan alan lakosta jotain, sen mä kuulin tuossa ohi. Mä katsoin sitä, että mitä siellä puhutaan, niin katselin, kun henkilö pisti K-menutuotteita vaan tuohon liukuhinnan. Törkeä mainostus kyllä mun mielestä. No, itse en osta kyllä K-tuotteita, enkä Koopeja, että se on ehkä, Rainbow-tuotteita kyllä ostan, koska jotkut niistä on parempia kuin ne itse tuotteet, alkuperäiset, että Rainbow-tuotteissa jotkut on ihan hemmetin hyviä, parempia kuin nämä alkuperäiset. Mutta ei toki aina, mutta noi Koopit ja Kooni tuntuu kyllä joo. Kaikessa kyllä ryppyä ei voi kuka vaan tehdä, se arvoisten määrätys on, mukaan ostaako niitä kukaan ja mitä niistä saa myytäessä. Niin, mutta alussahan ei tiedä mitä saa myytäessä, vaan sehän on sattumakauppaa. Kanava voisi K-menu laittaa se pannelistalle Kivikylän kanssa siis juu. Mä luin sen ihan oikein ja sit mun piti kai lukea uudestaan ja sitten luin väärin ja nyt se olikin oikein. No niin, tämmöistä on. Joo, mä en ole itsekään Kivikylän makkaraa. Mun mielestä se on niinku se on jotenkin liian kovaa se makkara, en tiedä. Se ei ole semmoista pehmeätä makkaraa jotenkin, en tiedä. Tuossakin HK-lenkkiä mainostetaan, että 50 vuoden takaa, vai mitenhän se nyt oli. Kuitenkin, että vuosikymmenten takaa toi HK sama resepti, mutta eihän se ole, kun se resepti muutettiin 89-luvun jossain siinä vaiheessa, niin HK-lenkin reseptiä muutettiin, sen koostumus muuttui. Ei se silloin ole se vanha resepti, että toikin on suoraa valehtelua kuluttajille, mutta eihän nykyään tietysti henkilöt, jotka on elänyt vasta 30 vuotta, niin eihän ne voi sitä edes tietääkään, mutta muistan kyllä, kun HK-reseptiä muutettiin, ja siitäkin oli pieni kohu silloin aikoinaan. Se oli jotain 89-luku aikoinaan. Mulla oli pitkä tauko, että mä en ostanut sitä ollenkaan, HK-lenkkiä. Nyt mä oon käyttänyt sitä just keittoihin ja noihin kuitenkin, että jollain tavalla se vieläkin on sitä parasta aamuryhmää näistä lenkkimakkaroista keitoissa paistettuna, mutta se reseptihän muutettiin, eli se mitä ne mainostaa perinteisenä ei ole perinteinen. Siinä oli ehkä enemmän, voi olla lihaa ja vähemmän jauhoa, en tiedä, tai toistepäin, vaikea sanoa. Sininen lenkki muuttui aikoinaan. No niin, täällähän se lukkui. Sininen valmistetaan vielä tänä päivänä suomalaista lihaa, vaikka resepti onkin muuttunut radikaalisti 60-luvulla. Alun perin sinisessä käytettiin pääasiassa naudanlihaa, mutta maatalouspoliittinen alkoi suosia sikataloutta. Ja sinisen lenkin pääraaka-aineeksi vaihtui sianliha, eli se oli naudanlihaan aikoinaan, joo. Mutta tässäkään ei tiedetä sitä, että se muuttui myöskin siinä 89-luvulla. '50-luvulla makkara valmistettiin luonnonsuoleen käsityönä. Ja jokaisen leikkiokran päähän sidottiin alumiininen sinetti, joka kertoi tuotteen laatumerkki. Joo.
Niin lähteet on HK tässäkin, niin sehän kertoo sen, että joo, se on muuttunut siis 89-luvun. HK halusi salata senkin näköjään sitten. Katja sanoi, että onko... Hetki ei tuosta, vaan tuosta. Onko Rainbowta vielä? S-ryhmä ilmoitti, että se tuli koopia ja sen kanssa olla tarkkana, ja sen lihatuotte ei olekaan suomalaista lihaa. No kyllä jotkut tuotteet on tuota Rainbowta. Mikähän mä ostin sitten? Niin tää sanotaan, että HK-lenkki maku ei ole pysynyt samana, vaikka toi HK väittää, että 60-luvulla muuttui, mutta se muuttui 89-luvulla myöskin. Eli kyllä sitä on muutettu. HK ei vaan halua kertoa sitä, kun se olisi huono mainos. Joo, hyvin sitä on väistelty sitä tarinaa. Onhan sitä reseptiä muutettu mausteilla ja muilla vaikuttaa nyt. Mutta ei sitä enää kerrota nykypäivään sitä asiaa. Se on helpompi mainostaa, että 50 vuotta vanha resepti, kun kerrotaan, että 89-luvulla muutettiin reseptiä ja sitten se on paljon tuoreempi se resepti. No, ei kai sillä nyt niin sinänsä väliä ole, eihän sitä pakko ostaa, en mä sitä sano. Ai meni selain jumiin, vissiin Coopin arvostelu oli liikaa. Kasko ei mulla ole mennyt vielä. Joo. Täällä saa nykyisin varoa, mitä puhuu, että lähetys loppuuko seinään, kun puhuu väärä, sanoo yhdenkin väärän sanan. Että tekoäly kyllä pilaa meidän nettikokemukset täysin. Toikin on yksi, kun sä katot netistä jotain, niin aina hyväksytkö tietoturva-asetukset ja muus, niin mä laitan, että vain välttämättömät aina, jos pystyykin laittamaan, mutta joka kerta ja monilla sivuilla monta kertaa, että onhan toi ihan niin kuin naurettavaa touhua. Onko se mitään tietoturvaa, että aina kerätään jotain tietoa? Se on sama kuin teet jonkun jutun, niin kysytetään sen jälkeen sitten, jos annat sinne puhelinnumerossa vahingossa tai pakosta, niin tulee sitten kysymys, että oletko nyt tyytyväinen palveluun, niin niilläkään ei ole mitään merkitystä. Se on sama, mitä sä sinne raapustat, niin ei se vaikuta mihinkään. Mutta se on vaan, että ne huomaa, että sä oot aktiivinen, että pistetäänpäs tolle nyt sitten jotain mainosta. Katja sanoi, että se on EU-määräämä asetus, ne pitää aina kertoa. Joo, kyllä mä tiedän varmaan, että se sieltä tulee, mutta se on rasittavaa käyttäjän kannalta. Puhelimella varsinkin se on erittäin rasittavaa. Ja yksi, mikä on rasittavaa, mä en tiedä, jos Katja huomannut sen, kun sä menet S-kauppaan, niin se potti tulee sieltä kyselee, mitäs nyt haluat tehdä ja muuta. Ja sitä ei saa sieltä pois. Eli jos se hetkellisesti saatkin pois, se tulee uudestaan. Eli teet jotain pankkijuttua, niin mitä nyt haluat tehdä ja niin edespäin, ja miten nyt menee, ja sitten maksat laskun. Kuinka onnistuin laskun maksaminen? Voi jumalauta. Ja tuo S-pankkikin voisi miettiä, että mä en tiedä tuleeko muista pankissa, mutta se on tosi rasittava, kun meitä pankkiin pikaisesti maksaa joku laskun, niin sinne tulee oikealle potti, ja
sä likkaat sen pois, niin sehän tulee uudestaan, kun sä teet siellä jotain. Ja sitten niin välillä se on tehnyt niin, että kun se potti on tullut sinne, likannut sen potin pois, niin se on poistanut yhteyden kokonaan. Meni yhteys poikki. Sitten joudut uudelleen kirjautumaan taas sama juttu. Ja sitten kun sä maksat laskun, niin miten onnistui laskun maksaminen? Voi jumalauta. Ihan oikeasti. Kati sanoi, no kohta ei tarvitse Virkkosen nerokas ilmenen läpi, että kaikkiin pitää kerätä EUn digilompakkoon. Sitten samaa menoa kuin jo Kiinassa. Katja on käyttänyt S-pankkia vaan kännykällä ja ainakaan itsellä potteja näkynyt. Joo. Sä huomaat sekä, kun menet selaimella käymään. Joo. On se vähän niin kuin naurettavaa potti pyörii aika monessa paikassa, kun menee niin pottiin, niin sama mitä sieltä kysyy, niin se ei tiedä ja sitten se yhdistää asiakaspalveluun tai ota yhteyttä asiakaspalveluun, kumpi vaan sattuu tulee. Mutta toi kun maksat laskuun, niin miten onnistui laskun maksu? Voi helvetti sen. Oho. Joo, ehkä siinä on se, että kerätään tilastoja, että jos sanotaanko nyt näin, että jos S-pankissa tai jossain pankissa menet maksaa laskun ja se onnistuu ok, niin ethän se mitään palautetta anna siitä, vaan sitten jos ei se onnistu, niin sä otat yhteyttä, että nyt tämä ei toimi. Ja tilastossa näkisi sitten, että täällä on 50 henkilöä 100 niin laittanut negatiivisen asian, mutta nyt kun kysytään jokaiselta, että miten onnistui, niin nämä prosentit menee toistepäin, että nyt se positiivinen palaute on paljon isompaa kuin negatiivinen. Eli S-pankki voi sitten, tai pankki yleensäkin voi sitten jatkaa toimintaansa samalla lailla, koska suurin osa palvelun käyttäjistä on tyytyväisiä. Näinhän se on. Ongelmat niin kuin lakastaan maton alle. Joo, toivottavasti ei nyt S-pankin mainosta tule tässä. Mutta nythän on noita niin sanottuja virtuaalipankkeja myöskin, että en tiedä, olisiko niissä se toiminta sitten toisenlaista. Onko kenelläkään virtuaalipankkia niin sanotusti? Katja sanoi, että jossain tilanteessa chatbot voi olla hyvä esimerkiksi, jos vaikka joku ongelma siinä vaihtoehtoja ja niillä linkit ohjeeseen, mutta on paljon noita, millä ei tee mitään. Niin, no joo, jossain se voi olla, mutta sekin pitäisi olla käyttäjän itsensä valitsema, että haluuko chatbottia käyttää. Että sitä väkisin tyrkyttäminen on se huono puoli. Eli chatbotista on iloa silloin, kun sitä tarvitsee, mutta jos ei sitä tarvitse, niin sen väkisin työntäminen on ihan perseestä mun mielestä. Kaikki palvelut on siirtynyt siihen, että jos vaikka nettiyhteys ei toimi ja sä siitä lähdet katsomaan ohjeita, niin sitten siellä on yleisimmät ohjeet ja niin edespäin. Eli Katjasolta väkisin ei saa tyrkyttää, siitä tulee vastareaktio. Näin siinä käy, se on ihan loogista. Ja se on vähän sama kuin kaupassa käyt ostamassa, niin onko sulla Tokmannin jäsenyyttä? Mä oon sanonut aina, että ei ole eikä tule. Niin se vie sen toisen kysymyksen pois. Jos mä sanon, että ei ole, sitten kassa kysyy, että haluatko sä ottaa sen. Niin kuin omalla tavalla vastaus voi kuulostaa tylyltä, ei ole eikä tule. Se voi kuulostaa tylyltä, mutta siinä annetaan semmoinen informaatio, että ei sitä tarvitse kaupatakaan. Eli tämä on se mun pointti. Ei ole tarkoitus olla ilkeä kassalla, koska ei se kassahenkilön vika ole, että heitä on työnantaja velvoittamat kysymään Tokmannin jäsenyyttä. Mutta se, että mä sanon, että ei ole eikä tule, niin se on niin omalla tavalla se keskustelu siinä minun osalta. Mutta se on kyllä ihmeellistä, että ihmiset antaa puhelinnumeronsa yleisesti jossain Tokmannin kassalla, niin kyllä sitä mä vaan hämmästelen. Aina mä sitä hämmästelen, kun mä olen jonossa, niin joku antaa siellä puhelinnumeronsa siihen Tokmannin kassalle, että ne saa
Tokman jäsenyyden jotenkin kirjattu. Kai siitä sitten on niin isoja hyötyjä, että oi hitto sen. Kasko ei Tokmanilla ole mitään sellaista korttia, mitä ne vilauttaisi. Ne on huomannut sen, Tokmanni on huomannut, että se on edullisempaa kysyä kassalla puhelinnumeroa kuin että rupesi tekemään Tokmannin kortteja. Mä en tosin tiedä, onko Tokmannin kanta-asiakkuuskortteja, mutta jotenkin tuntuu, että sitä ei ole, koska kassa kysyy puhelinnumeroa. Mäkin joudun nyt antaa puhelinnumeron, kun henkilöstodistus piti ottaa uusi kuva ja laittaa eteenpäin. Se on henkisesti oli kova rasti taas antaa puhelinnumero, mutta mä nyt vaihdan sitten taas puhelinnumero sen jälkeen, kun mä oon saanut tämän asiakirjan. Kai se luulisi, kun Tokman on muutenkin halpaa, edut on nyt voi kovin kummosia olla. Niin varmaan joo, se voi olla, että en tiedä. Siellä on välillä oli esimerkiksi nötköttiä, niin oli 3 purkkia 5, mikä mun mielestä on aika edullinen naudan sianlihapurkki. Niin mä en tiedä, saako sitten kanta-asiakas enemmän 1 purkin lisää, vaikea sanoa. En kyllä tiedä. Mä en tiedä, mitä on Tokmannin edut kantaa. Katsotaan. Runsaasti mielenkiintoisia tarjouksia ja etuja Tokmannin kanta-asia. Yllätyksellisiä tuotetarjouksia, no joo. Se vaan on semmoisia, että ne tarjoukset harvoin osuu omiin ostoksiin. Joo. Näppärästi voit Tokmanni antaa puhelinnumeros kassalla. Joo, katsotaan. Joo, ei täällä nyt tule kyllä mitään. Normaali hinta siis tuotteessa 10% vain kanta-asiakkaille. Okei, 10% voi jostain saada. Kanosen Tokmannin keskusvarastolla vilisee hiiriä ja rottia. Vähän innoittiin nähdä livenä sellainen asia. Mutta kaikissa varastoissa, jossa on muona. Joo, kyllähän niitä on noita rottia noissa ruokavarastoissa, ihan selvä juttu. Joka paikassahan niitä on, missä on ruokaa. Ja noissa ruokavarastoissa huomasit sä kanava, että siellä on myöskin lintuja lentelee aika yleisesti. Mä oon itse ollut Helsingin keskustukussa aikoinaan ja lintuja siellä oli ehkä mun mielestä aika paljon. Varsinaisesti rottia ei kyllä, se oli niin vilkasta se kerääminen, että ne oli yön varmaan piilossa. Että niitä joskus näkyy rotanpaskaa kyllä, mutta se on selkeä, että niitä on kaikissa tämmöisissä ruokavarastoissa. Mutta mä en tiedä, oliko niistä varsinaista ongelmaa, koska ei siellä nyt sillä tavalla ollut avoinna niitä paketteja. Mutta lintuja siellä oli kyllä, ja nehän kävi nokkimassa tietysti niitä paketteja sitten. Kanauset lintuja oli myös, mutta enemmän siimahähnät inhoitti. Mutta eihän rotta kaki tonne ruokaansa, että lintuhan kakkii ruokaansa, mutta ei kai rotta kaki ruokaansa. Toki ruoan ympärille, mutta eihän varsinaisesti ruokaan ei rotta tai kakkii, mutta lintu kakkii. Ei linnuthan kakkii silloin kun kakki tulee mihin vaan, mutta
Mä en tiedä, meneekö rotta niin suoraan niin itse tuotteeseen tekemään. En osaa sanoa. Kyllä varmaan jossain tilanteessa. No, mutta kyllähän noita rottia on. Ja mä muistan joskus aikoinaan, tästä on vuosikymmeniä aikaa, niin oli semmoisia niin kuin oikein niin sanotusti kampanjoita tuon rottien vähentämiseksi, mutta en ole nykypäivänä ainakaan nähnyt iso rottien kampanjaa, että niitä rottia metsästettäisiin. Eli semmoista ei kyllä viime vuosina ole nähnyt. Mä en muista edes, koska mä oon nähnyt. Kyllähän niistä on joskus kirjoitettu, että rottia on havaittu, mutta ei varsinaista rottien poistokampanjaa, mutta joskus vuosikymmeniä sitten niitä oli. Onko se sillä tavalla, että nykypäivänä ei saa semmoista rottia hävittää? Että nehän lisääntyy aika lailla, jos tuolla kun mä olin viimeksi työpaikoissa, niin siellä mä loukutin niitä rottia jonkun verran. Että niitä oli sillä tavalla, että just sitä rotan paskaa löytyi sieltä ja muuta, niin kyllä mä aika hyvin sain niitä loukutettua. Huomenta vaan Jokisamppas, onko siellä Ähtärissä päin rottaongelmia? Vanhaiset rotat syö omat paskansa, kun ne saa ravinnosta kaikkea irti, niin siksi syövät. En tiedä, onko noin. En ole niin perehtynyt. Katsotaan, viime viikolla juttu Vantaalla, siis kerraston pihateena rotankoloja, ne syväjätesäiliöt kuhisi niitä huolimatta siitä, että ympärissä näitä myrkkylaatikoita. Joo, noi rotathan tottuu, niin kuin kaikki eläimet, tuohon myrkkyihinkin. Ja nykypäivän myrkyt on kai semmoisia, että ne pitää olla luontoystävällisiä. Niin Kanava sanoi, että sanoin tuon asian, että saadaan sekin aihepiiriin nyt ohimennen käsitelty. Niin, tässä on käsitelty tämäkin aihepiiri tänä aamuna. Avaruus vielä on vähän keskeräinen, mutta katsotaan, jos siihen saataisiin vielä. Joo. Kyllähän noita loukuttaminenhan tuossa rotissa on kyllä yksi, mutta joo. Oikeasti niitä on kyllä sitten semmoisessa paikkaa aika paljon, kun niitä on. Kyllä mä oon nähnyt siis ihan vuosittain on nähnyt kadulla rottaan painanut menee. Rottahan menee kerrostalossakin sille ovelasti, niin se menee niin kuin seinän viertä. Niin kuin kaikki nämä tuholaiset, sokeritoukat ja torakat ja no kylläkin ne torakkakin yleensä menee nurkkaa pitkin ja rotat ja niin edespäin. Eli tuhoeläimet yleensä menevät seinän vierustaan johtuen siitä, että se on heille turvallisin paikka, koska rotallakin on paljon saalista ja muillakin noilla eläimillä. Eli sinne vaan ansa seinän vierustalle, niin siitähän se lähtee. Mutta joo, ei kai niitä ikinä pysty täysin poistamaan. Sitä ei voi kuvitella, minkälainen ongelma se on tuo Aasian maissa, kun on lämmintä ja ruokaa joka paikassa. Tuossa mä katsoin, joku henkilö kuvasi New Yorkissa aamuyöllä video. Hänellä oli niin päällä joku video tuosta New Yorkista. Hän käveli katuun, niin rottia painoi sielläkin aamuyöstä pitkin katuja menemään, että kyllä niitä riittää. Tuossa mä asuin kerran semmoisessa puutalossa, missä oli mulla oli muutamat loukut siellä laitettu ja niihin aina väliin jäi, mutta yksi kerta mä istuskelin siinä, niin katsoin, että mikä tuossa tapahtuu tuossa ikkuan takana, niin rotta tuli lintulaudalle etsimään ruokaa. Eli kyllä toi rotta on siis hyvä kiipeä myöskin, aika röyhkeä elukka, että kyllä se yöllähän ne yleensä liikkuu, se on turvallisin, mutta kyllä niitä joskus näkee päivällä. Silloin kun niiden määrä on oikein iso, niin niitä näkee sitten jo päivisin. Katja, meillä jätekeräysfirmat kuriin joka uutisessa aina, ettei roskia kerätä säännöllisesti ja sitten pystytään päättämään, niin niitä kilpailetettu. Mutta mitäs mieltä Katja tuosta bioroskiksesta? Mun mielestä se on yksi suuri siihen, miksi rottia rupeaa lisääntyä. Eli bioroskat kerätään erillisiä astia. Nehän haisee aika paljon. Nehän valuttaakin väliin ulos sitä biomassaa sieltä.
Vaikka voittaja saanut homman toimimaan, ja no pitihän se ottaa se halvin. Kyllä tämä HSY kerää joka viikko säästä huolimatta. Niin, se on tämä kilpailutushomma tietysti, ja omalla tavalla se on tietysti hyvä ainakin kaupungin ostamispalveluissa, mutta no bioroskikset on oikeasti myös semmoinen, mikä vetää rottia puoleensa, koska nehän haisee aika lailla noin bioros, varsinkin kesällä. Talvella ei ehkä niinkään, mutta kesällä kyllä. Sekin on vähän semmoinen juttu, että mitenhän siihenkin on. Lattiassa nyt bioroskista aina pitäisi käydä tyhjentämässä ajallaan. Niin, mutta se ei ole työvoimaa. Sehän se on. Mun mielestä on ihan huono systeemi toi biokeräys erikseen. Sanotaanko, ajatushan niissä on hyvä, mutta käytännössä ne ei ole hyvä. Vähän sama asia kuin nyt on nämä muovikorkit. Niin eilen totesin taas tämän muovikorkin systeemin, eli kun mä eilen otin tuossa proteiinijuoman, oli tuommoinen proteiinipirttelö. Mä katsoin telkkariin, mä ajattelin, että mä otan tuommoisen proteiinipirttelön. Mä olin juuri käynyt suihkussa ja laittanut uuden paidan päälle. Sitten mä otin tämän proteiinipirttelön näin ja avasin sen kannen näin. Ja sitten mä otin huikan näin. Ja sitten korkista valui se proteiinipirttelö suoraan tuohon rinnuksille. Eli voi sanoa, että kyllä otti pattiin. No mä otin sitten sen korkin irti ja heitin sen erikseen roskiin. Eli tässä tapahtui tämä, mitä ne korkit on kiinnitetty sillä nauhalla siihen, muovinauhalla, ettei ne eroisi siitä tuotteesta. Nykyisin mä otan aina sen irti, koska toinen asia, kun sen otat näin ja juot, niin se on suoraan nenässä se korkki. Ja sitten se valuttaa vaatteille, niin toi systeemi on kyllä niin epäonnistunut kuin olla. Eli muovikorkit, niin mä nykyisin nappaan sitä aina irti ja heitän erikseen roskikseen. Näin siinä käy. Jos ei pystytä semmoista tuotetta tehdä, ei tämä ole helppo käyttää. Ja minkä takia niissä on ne muovikorkit? Semmoinen tetramalli olisi paljon parempi. Eli siinä on se, niin kuin entisaikaa oli se tetra, ja sitten jos niin noilla pillitkin on nykyisin puupillejä, niillä pystyy pahvipillejä, niillä pystyy mitään juomaan. No on ihan kauheita noin kuin noissa mäkkäreissä ja noissa noin pahviset pillit, että siinä ei ole kyllä mitään suutuntumaa. Joo. Mutta joo, itse en tykkää tuommoisesta systeemistä, että jossain maitopurkeessakin on se muovikorkki, niin onko se nyt maailma pelastuu? Eikö siinä olisi helpottaa, että valmistajalle sanottaisiin, että ette laita noita muovikortteja, vaan teette paketeista tetran malliset, saa siitä väännettyä, mutta tässä taas niin kun tehdään ylimääräistä saastuttamista ja siis luonnonsuojelun piikkiin, että se on kyllä mielenkiintoista. Katsotaan, kyllä ennen porukka sai auki maito ja Leopold ilman korkkiakin, niin kyllä. Huomenta vaan Anselmi Helmi. Mitäs Anselmi tykkäät noista muovikorkeista, missä on se muovinauha, ettei se korkki eroa tuotteesta? Siinä on kyllä ollut niin monta murhetta sen korkin kanssa. Oikeasti, jos ei se on nenässä, niin sitten se valuttaa paidalle, niin kuin mulla käy. Kyllä mä harmittaa, kun just kävin suihkussa ja pestin puhtaan paidan ja ensimmäinen hörppy, niin se valahti siitä korkista suoraan tuohon rinnuksille keskelle. Ja sitten kun se on tehty semmoiseksi, että näin niksutetaan, siinä kun sä niksutat sitä, niin siitä roiskuu jo. Niin se lukee monissa tuotteissa, niin proteiinissa, ravista ennen käyttöä. Sitten sä ravistat sen, niin se tuote on siinä korkissa, sitten sä avaat sen, sama miten melkein vedät, niin siitä roiskuu sitten tuotetta vaatteille. Et on kyllä insinööri on keksinyt hienon systeemin. Eikä se maailmaa pelasta, että jos tekisi semmoisen semmoisen, oliko se nyt Tetra nimeltään se pahvitölkki, mistä näin, niin kuin ennen maitopurkkia avattiin näin, ja vieläkin on semmoisia maitopurkkia, missä avataan muun muassa täysmaitoon, mutta niissäkin on sitten näitä muovikorkkisysteemeitä, niin eikö noin voisi EU kieltää, Katja, noin muovikorkit, niin sehän auttaisi tuossa.
Tai sitten tehtäisiin pahvista korkit. Anselmi sanoi, että ärsyttää joka kerta, kun niitä on revinen kokonaan irti ja aina vaikeaksi tehtiin sekin. Joo, sama juttu täällä, että ne nyt lähtee repimällä. Että toi oli pieni semmoinen, kun se oli, joo, se oli pieni virhe, kun tuossa rennosti istuskelin, niin avasin sen korkin näin ja otin näin ja tuosta niin paidalle valahti tuotetta korkista. Sitten mä muistin taas, että näähän pitää repi irti ja heittää erikseen. Mitenhän noin muuten kierrätykseen menee? Kuka on kierrätyksen asiantuntija? Että jos mä esimerkiksi, maitopurkin ostan ja juon sen tyhjäksi, mä laitan sen kasaan ja vien pahvikeräykseen. Mutta mitäs jos siinä maitopurkissa on muovikorkki, niin pitäisikö se nyt sitten erikseen sieltä vielä se muovikorkki irrottaa? Kauhea homma. Katja sanoi, että eihän EU kehä sellaista, minkä ovat itse määränneet. Niin, voisi olla noinkin tietysti, mutta onhan siellä on Suomessakin meidän päättäjät mukana antamassa näihin äänensä. Eli pitää muistaa, Katja, että EU ei ole yksin tässä vastuussa, ja Suomen päättäjät. Anselmi laittoi 5 euroa. Kiitos Anselmi, 5 euroa aina ilahduttaa ihmistä. Joo, kiitos 5 eurosta. Mutta tuostakin pitäisi sitten erikseen tehdä varmaan video noista korkeista, miten niiden kanssa pitäisi pärjätä, mutta omalla tavalla jos miettii telkkiin kiinnitettyä muovikorkkiin, niin jos lähdet palauttaa pahviroskiin niitä, niin siinähän on sitten ongelma sen kanssa. Ja toinen asia, mikä näissä on näitä kierrätykseen, kun viedään pahviin, niin nämä pahvitölkit pitäisi aina pestä. Eli sanotaanko näin, että jos esimerkiksi jos mä ostan mansikkajogurttia litran, ja sitten mä juon sen vaikka nyt viikon aikana sen litran mansikkajogurtin, niin sen jälkeen kun se on juotu, niin sen jogurttipurkin peseminen on hirveän työlästä. Se vie varmaan, en osaa sanoa, se vie helpostikin, jos sen huuhtelevalla pesee, niin vie sen 50 litraa vettä, kuluttaa toi yksi tölkin peseminen. Niin kyllä mä sanon näin, että mä heitän suoraan sekajätteeseen nämä jogurttilitran purkit. En mä niitä ala pesemään. Tuollainen jogurttipurkki, niin se on niin tiukassa se sitten se tuote siellä sisällä. Eli no tietysti sitä voisi liottaa, mutta sitten olisi joka paikka täynnä tuommoisia lihotuksissa olevia tölkkejä, jos kaikki rupeaa. Eli piimätölkki on samanlainen. Hana sanoi, että korkin saa heittää pahvien sekaan. Niin, mutta Hana, miksi? Eli jos on kartonkin jätettä, niin miten se muovi sinne soveltuu? Eli Hanna sanoi, että eri muovi kuin normimuovi. Mitäs se eri muovi sitten on? Kyllä kai muovi on muovi kuitenkin. Mä en tiedä, miten se menee, mikä on sitten eri, mutta jos on kartonkin jäte, niin nimihän kertoo, että se on kartonki. Mä en usko kyllä, että toi korkki on kartonki, koska siinä ei olisi sitä yhtenäisyyttä, jos se olisi kartonkikorkki, niin silloin se voi irrottaa ja heittää kartonkipalautukseen. Kyllä se muovi kuitenkin on, mutta mikä nyt on sitten eri muovi? Ai, Raksi on saanut lentsun maanantain. Harmi juttu, siinähän viikko alkaa huonosti lentsun kanssa. Itselläkin oli tuossa semmoinen pieni no voisiko nyt sanoa flunssa-aalto tai joku tämmöinen, että oli vähän veto poissa ja vähän semmoista jotain. Kyllähän näitä siis on niin paljon näitä kaiken näköisiä hengitystiesairauksia ja kaikkia muuta. En tiedä, onko sairauksia aina, mutta kuitenkin näitä viruksia ja muita, että aina taitaa nykypäivänä, että aina joku pikku köyhä on päällä tai lentsu. Joo, voihan se olla, että sen saa heittää sinne, mutta mä en ymmärrä sitä logiikkaa, että mikä siinä on, että miksei tehdä vaan semmoista
Luulisin, että semmoisen purkin tekeminen pelkästään liimasaumalla olisi jopa edullisempaakin, kun laittaa siihen se porkkisysteemi. Anselmi laittoi 4 € superstickers. Kiitos Anselmi. Mie sanoi, että mullakin jälkiflunssa yskää nuhaa. Onneksi on teetä kotona. Joo. Tänään pitäisi yrittää kuntosalille lähteä tästä taas. Ja nyt ei ole viikkoon tullut käyty, niin katsotaan mitä sitä taas tulee paikat kipeäksi. Sehän tuossa on, kun on pitkän tauko taas ei ole käynyt, niin kyllä tulee paikat kipeäksi. Mutta kiva se on kyllä joo. Mutta kyllä mä sanon, että tämä talvi on aika hanurista. Kyllä mä en tykkää kyllä. Jotkuhan tykkää, lähtee Lappiin hiihtää ja muuta, mutta mä en itse kyllä tykkää talvesta. Tämä on epämiellyttävä aika. Ensi talvena olisi tarkoitus lähteä Gran Canarialle. Eli se olisi niin kuin ajatuksena, että tänä talvena nyt tuli välitalvi, tässä on kaikkea muuta ollut, niin, mutta kaipuu on kyllä tuonne lämpimään talven. Raamu sanoi, että lenkille voisi lähteä loppuviikosta, ei lenkille mennä. Niin onko loppuviikosta sitten lenkki laitetaan grilliin tai jonnekin huun? Mutta joo, on se mielenkiintoista kyllä tämä. Se on niin kuin miettii pentunakin, muistaa vain ne lämpimät kesät, että talveen muistaa vähän huonommin. Joku tietysti jotain mäenlaskua muistaa, tai jotain sellaista voi muistaa, mutta kyllä pääasian muistot on kesäisiä. Kyllä Suomessa siis hieno tämä kesä on. Se on selkeä, mutta talvi on kyllä, kun tämä, nyt jos vielä talvet rupeaa olemaan tämmöistä jatkuvaa vesisadetta ja liukasta ja muuta, niin kyllä tämä aika ankeeta on. Mutta ei kai se, jos katsoo esimerkiksi Englannissa, kun on näitä jalkapallopelejä, niin sielläkin lähes poikkeuksetta vesisade. Kyllä tuo Englannissakin varmaan on. No ilmanko se, että Englannissa asia on niin paljon Espanjassa. Sehän. Ja mäkin laitoin nyt tämmöisen taustan. Tämähän on siis, tämä ei oikein mikään niin kuin auringonottokeli, että tämä on niin kuin tekoälyn tekemä rantakuva. Ja mä laitoin tähän hakusanaksi, että rantakuva, jossa sataa lunta, mutta ei tässä kyllä lunta sada. Mä 3 kuvaa kokeilin tekoille, tämä otin sitten niistä. Tämä oli niin kuin omalla tavalla rantakuvana niistä paras, mutta ei tässäkään niin kuin lunta sada, jos ei tuolla jossain takana jotain ole, mutta joo. Ei tekoäly ymmärrä sitä, että on kesäinen rantakuva ja lunta sataa, niin tekoäly ei sitä ymmärrä. Mia sanoi, toispa kevät. Ei siihen Mia pitkä aika kyllä ole. Mitäs Mia meinasit laittaa niin mä en nyt muista, oliko sulla parveke. Mä en sitä muista. On se varmaan joskus keskusteltu, mutta jos sulla on parveke, niin mitäs meinasit keväällä sinne pistää kasvaa? Jos ei ole parveketta, niin ikkunalaudalle. Mä tuossa katoin just, niin jääkaapissa oli pari valkosipulin kynttä, niin ruvennut tekemään juurta, että nehän voisi melkein istuttaa, mutta mä en kyllä tiedä, jos pistää valkosipulia ikkunalaudalle, niin tuleeko niistä yhtään mitään? En osaa sanoa kyllä. Vai onko se sillä tavalla sipulin kanssa, että jos laittaa sipulin kasvamaan, Kaamo, sanopas sinä, jos laittaa sipulin kasvamaan ja sitten kun se kasvattaa jonkun aikaa vartta, niin katkooko sen sipulin siitä, niin alkaako se tekemään niin sitten niitä mukuloita sinne? Et eikö sipulissa ole joku semmoinen, että jos sen kasvujutun katkaisee, niin ne alkaa tekemään mukuloita. Eli jos antaisi valkosipulin kasvaa semmoinen 0,5 metriä nurkassa ja sitten niin katkoisi ne, niin tekisikö se sitten niitä mukuloita siinä? Tai en mä tiedä, tuleeko tämmöisessä yhdessä jalkosipulin kynnestä vain yksi sitten semmoinen. Mä en tiedä, ei ole kokemus kyllä. Mia sanoi, että on mulla vielä parveke, en tiedä mitä kasvattaisi. Ämpäri perunaa Mia nyt ainakin sitten. Sehän on suosiossa tuo ämpäriperuna kaupunkilaisilla. Porkkana ei oikein menesty, mutta
Kaamo ei tiedä. Oho. Mua kiinnostaa itseä kaikki tämmöinen kasvattaminen niin sanotusti. Mulla on kaikennäköisiä kokeiluja. Olenhan mä kasvattanut vesimeloniikin ja appelsiineja tietysti ja sitruunapuita mulla on ollut ja yleensä semmoisia kasveja, mikä tuottaa jotain hedelmää tai vihannesta, niin se on mulla ollut. Ja mulla oli noita paprikoita tuossa yhteen aikaan. Niistä tuli kyllä aika tulisia. Mutta se vaatisi niin hyvät tilat ja valoa ja ne kiehtoo. Mua tommonen niinku, no perunan viljely olisi kova juttu. Mutta toisaalta toi sipulikin, kyllä valkosipuli, että täytyy tutustua, että mitään siinä Katsotaan, chili tuntuu olevan suosiossa heille, ketkä joutuu kasvattamaan sisällä. Niin, se on aika helppo toi chili kyllä. Se on kyllä helppo omalla tavallaan. Mutta joo, silihän on sitten aika tulista myöskin, että senkin käyttö täytyy olla aika aktiivinen, jos käyttää siliä niin kuin jossain ruuassa, että sen kannattaa sitä puskaa sitten pitää. Et sitähän tulee aika paljon sitten. Katja sanoi, että pitäisi olla kylmä kellari, missä olisi perunat ja sipulit säilytyt, muuten ne menee huonoksi aika nopeasti. Niin sehän se tietysti on. Tai sitten täytyy syödä joka ateria perunaa. Joo, kyllä se ei kovin paljon montaa perunaa voi laittaa, se on ihan selkeä juttu. Entisaikahan näissä kerrostaloissa oli kylmäkellarit, että ne oli aika kova kyllä. En tiedä, onko nykypäivän enää kerrostaloissa kylmäkellaria. Vanhoissa kerrostoissa 70-luvulla oli kylmäkellarit, koska 70-luvulla oli semmoinen juttu, kun tehtiin näitä isoja kerrostaloalueita, ihmiset muutti maalta sinne, niin ne piti olla kylmäkellarit ja Huomenta vaan, Karvassi. Hyvää huomenta, hyvää maanantai-aamu kaikille. Juuri näin, Karvassi. Kausat ennen kaikki siitä tuli, se löytyi myös tulettomia silejä. No sitten Kaamo kysytään, että mitäs järkeä niissä on. Eikö silissä ole se idea? No, mä en tiedä, en ole perehtynyt tähän asiaan, mutta mun mielestä kun katsoo noita silivideoita, niin tuntuu, että monesti niissä on pääasia, että mitä tulisempaa on, niin se mainostetaan. Eli tekeekö joku videon sitten, että mulla on siliä, mikä ei ole tulista, niin sehän ei kiinnosta katsoa niin kuin tippaa. Tuntuu ainakin sileissä on se väkevyys, on se A ja O. Katsotaan, että miehen vanhemmilla on kerrostalossa kylmän kerran, siihen just laitettu uusittiin laitteisto, ei varmaan ollut halpaa huvia. Okei, siellä on tehty noin. Et jossain paikassa niitä on poistettu ja tehty jotain harrastetiloja ja muuta, mutta sekin voi olla sitten, että sama kumman tekee, niin kallista lystihän se on kyllä. Joo, entisaikaan kerrostalossa oli se alhaalla oli häkkivarastot ja sitten oli kylmävarastot. Mutta jos miettii niin kun kerrostalossa entisaikaa, niin aika monta häkkivarastoa oli porukka käynyt murtamassa. No niissä yleensä on ylijäämätavaraa. Siihen aikaan, kun mäkin asuin 70-luvulla siellä Malminiityssä, niin siihen aikaan, no kyllä jotain häkkivarastoissa joku kävi pöllimässä, mutta yleisesti ottaen häkkivarastoon viedään semmoista tavaraa, mitä ei juurikaan tarvita.
häkkivarastoon viedään tavaraa, niin jos ajatellaan, että joskus voin tarvita tätä, niin vienpä tuonne varastoon. Mutta kerrostalossa, kun oli kylmävarastoja, niin niissä kävi sitten aika paljon ihmiset varkaissa, koska siellä oli monesti kaiken näköistä ruokaa ja kaljaa ja ties mitä. Eli noissa oli kyllä iso varkausongelma noissa kylmävarastoissa. Ja omalla tavallaan kylmävarastoon, kun meni näin, niin tiesi, missä on jotain ruokaa tai kaljaa tai jotain, kun ovessa oli lukko. Yleensä semmoisissa kylmävarastoissa, missä ei ollut mitään sen kummempaa, jotain perunaa ja porkkanaa, niin niissä ei ollut lukkoakaan, mutta sitten kun oli lukko, niin sen tiesi, että siellä on jotain ruokaa. Ja entisen kylmävaraston jutut, eihän se tarvinnut kuin ruuvimeisselillä näin, niin se oli auki se ovi. Eli kyllä ne oli myös semmoinen juttu, että siellä monen ruokatavarat lähti ja kaljat sieltä. Jokuhan pisti kaljat kylmään tuolla kerrostalossa tuonne kylmävarastoon. Matti sanoi, että varmaan tulisi tosiaan poistaa käyttöstä, kun hajoavat. Kaamusoit vaihtelun virkistä jäi hyviä, ne tulettomatkin on kaikki, ei pysty syömään tulista. Niin, varmaan näin joo. Mutta silissähän se on niinku pointti se tulisuus. Onhan sitä joo, paprikaa, niin onhan mä syönyt tuletontakin paprikaa. Joo, kyllä tietysti. Mutta jos silistä puhutaan, niin mä en tiedä sitten, onko siinä tavallisen paprikamakuun, jos ei siinä ole yhtään potkunieroa, yhtään mitään, en tiedä, ei ole kokemusta kyllä. Mistä se Kaimo sitten tietää, jos on normipaprika, mikä ei ole tulista, ja sitten että se on silipaprika, joka ei ole tulista. Jos väri on punainen, niin mistä sen erottaa sitten enää, että kumpi on kumpi? Siinä onkin miettimistä. Pitäisikö se vaan, no ehkä toi normipaprika, niin sehän on hieman niin kuin makeeta jopa. Jos ostaa kaupasta normipaprikaa, niin se on ehkä pikkasen jopa makea. Mä en tiedä, onko sitten silipaprika, missä ei ole tulisuutta, niin onko se makea myöskin. En osaa kyllä sanoa. Mä en ole sileihin perehtynyt, kun ei toi silin tulisuus, niin mä en siitä oikein tykkää. Jossain se menee, mä välillä otan johonkin pizzaan, mutta en mä tiedä, onko se hyvää vai huono. Pizzassa on Kaamo sanot koko, okei. Eli silipaprika on pienempi kuin normipaprika. Näin olettaisin. Joo, just koko. Mutta itse kyllä valkosipuliin pizzaa niin laitan. Eli se kuuluu mun mielestä pizzaan. Ja tuossa huvitti taas, kun mä kävin niin pizzalla tuossa yksi kerta ja kysyin jälleen siltä myyjältä, että kuuluuko valkosipuli pizzaan, niin hän sanoi, että se maksaa euron se valkosipuli. Niin mä sanoin, että en ota sitä, että mä sitten pistin kotona valkosipulia siihen. Eli jos miettii valkosipulin hintaa, niin jos sen ottaa euron hintaan tuolta niin pizzeriasta pizzaa, niin se maksaa 300 € kilo hinta, miettikää. Eli jos ottaa yhden valkosipulin kylmän pizzaa, niin se on 300 € kilohinta. Jos ottaa jos saa 20, niin sitten se on 150 € kilohinta. Että kyllä se aika kova hinta on. Mä tuossa laskin niin kuin keskivertoisen painon ja kilohinnan, niin miettikää sitä. Yleensä ne laittaa yhden kynnen, jos otat valkosipulin pizzaa ja euron maksaa se, niin 300 € kilo maksaa valkosipuli pizzeriassa. Eli mun mielestä se on kyllä aivan yli törkeä hintasta. Jossain saa sen ihan sama hinta. Katsotaan, missä ne pyytää sen euron, tekee itse sen valkoisen, niin varmaan laskevat siihen sen vaiman mukaan. No joo, ei ne kyllä sitä mössöä laita joka paikassa. Jotkuhan tekee sen puristimella. Se vähän riippuu. Mutta on se kova vaiva siltikin.
Tai siis kova hinta. Se on varmaan pizzerian tuottavin asia. Periaatteessa tuo valkosipuli itsestäänselvyys aikoina. Jos te katsotaan tässä, että esimerkiksi K-kaupassa maksaa valkosipuli 10,95 kilo ja pizzeria ottaa sitä 300 € kilo, niin on se nyt aikamoinen joo. 10-kertainen hinta näihin kalliimpiin. 18 € kilo on tuolla. Joo. Mutta mä jätän sen ottamatta sitten pizzaan. En mä viitti maksaa tosta kyllä noin paljon. Vaikkei se siis muuten tunnu, mutta on se muuten semmoinen juttu kuitenkin, kun mä muistan aikoinaan, kun valkosipuli kuului pizzaan, eli valkosipuli ja oregano kuului pizzaan. Sitten tuli toi ananashan kuuluu pizzaan, tuli vasta jälkeen myöhemmin. Meille tuli pizza ananas, mutta siitä lähti valkosipuli pois. Jossain pizzeriassa, jos miettii, niin on niin nämä lisäjutut, niin lisäkinkku maksaa euron tai lisävalkosipuli euron, niin on siinä nyt vähän sit kilohinnassa eroa kuitenkin. Että mutta se on tietysti, että mihin tottuu. Ja jos sen haluaa siihen, ei sen euro silleen rahana ole paha, mutta itse vaan en ajatuksesta tykkää, kun mun mielestä se kuuluu tuonne pizzaan toi valkosipuli. Pitäisikö tehdä kysely siitä muuten? Katsotaanpa. Tuosta tehdään kysely. Otan kahvia ehkä kupin vielä. Hän tuli niin paljon pizzaa, että valkosipulia, että Ope sanoi, että ei ole tunneille asiaa, jos on se valkosipuli. Joo, tuo valkosipulihan maistuu tai maistu, vaan haisee mädälle hampaalle. Että se on omalla tavallaan sitten nykypäivänä, kun istuu ratikkaan, niin ei tiedä, että onko vierustoveri syönyt pizzaa vai onko hammas tulettu. Se on kyllä. Sen takia ne vampyyritkin pysy loitolla aikoina valkosipuli. Olisiko se olisi se hajun takia? Mulla on siis käytössä sekä tämä papukeitin että normikeitin. Mä vähän keittelen molemmilla. Että väli tekee suodatin kahviin mieli ja joskus se on käytännöllisempää kuin tässä aina tälleen tehdä. Tää joutuu aina
tämän masinan niin kuin lämmittäminen erikseen. Tämä on työläinen. En mä tiedä, mitä se nyt on. Molempi parempi. Kahvin suurkuluttajana molempi parempi. Noin. Ai. Mä en siis nuorempana tykännyt pizzasta ollenkaan. Eli mä en jos miettii, että oltiin vaikka ravintolassa ja sitten silloinhan näitä pizzajuttuja alkoi tulemaan silloin joskus 90-luvulla. Niin mä en itse syönyt pizzaa ollenkaan. Mun mielestä se haisi pahalta ja maistui pahalta. Että mä en muista, koska mä oon sitten ekan kerran niin ostanut pizzaa ja ruvennut syömään. Mutta jollain tavalla niin ei tehnyt kyllä pizzaa yhtään mieli. Mä olin enemmän tunne lihapiirakka, makkara, nakkisyöjä, että tämä pizza ei ole mun juttu. Jossain oli sitten tarjouksia, että sai pizzeria syödä pizzaa niin paljon kuin haluaa, niin mulla on jäänyt se tekemättä, koska periaatteessa tommonen, jos mä niin kuin yhden kokonaisen pizzan pitäisi kerralla syödä, niin se on aina vaikeaa kanssa, että yleensä siitä jää muutama slice pakastimeen, että harvoin pystyn koko pizzan syömään. En tiedä mikä siinä sitten on. Ei vaan niin kuin toi pizza ei sillä tavalla mene kuin joku muu. Mä oon ehkä semmoinen perinteinen makkaran syöjä, että toi on sama juttu, että noita kebabeja mä en syö ollenkaan. Että mä en vaan pidä siitä olemuksesta enkä ajatuksesta. Ja aikoinaan Hyvinkäällä Pirunsaaressa tuli kokeiltua kebabia. Se maistui ihan lampaan karvalle, villalle, niin ei ole sen jälkeen tarvinnut kebabia syödä. Näin se vaan on. Se maku on vieläkin suussa. Se oli erittäin epämiellyttävän näköistä. Tai makusta, ja no miksei näköistäkin. Eli se oli sitä lampaan lihaa silloin vielä. Mitä aikaa se olisi ollut muuten? Jotain 70-lukua varmaan, 80-lukua, en osaa sanoa. Mutta Pirun saari kuitenkin tuolla Hyvinkäällä. Seppo sanoi, että totta kai kuuluu valkosipulipinta. Siis pizza, niin mutta samaan hintaan, Seppo, luitko sä sen? Siinä oli semmoinen pointti. Ilmaiseksi, Seppo. Seppo ei taas lukenut tuota kysymystä oikein, koska vastaus on tommonen. Eli se oli se ilmaisuus, oli se juttu. Oi. 15 ääntä, mutta aika tasasta loppupeleissä. 60% kyllä ja piste. Ei, köyhät ruikuttaa 40%. Ananasta ei ole vastannut kukaan. Kaitoset, nämä on muuten hyviä, kun paistin paistaa supersafkaa, klassinen kepa 2 ja tuolla supersafkaa firmalla hyvät kastikkeet. Joo, Katja, mutta vähän en syö kebappia. Mä oon kotimaisen ruoan kannalla ja kebabbi ei kuulu suomalaiseen ruokapöytään. Kebabbi on
se on katja ulkomaalaisten ruokaa, ei se suomalaiseen suuhun sovellu, vaikka se tehtäisiin Suomessa, mutta se on kuitenkin, se on sitä ulkomaista hapatusta, että läskisoosia ja klimppisoppaa, Katja, siinä on kuule, ei tarvi mitään erillisiä kastikkeita. Mä tuossa viikonloppuna tein makkarakastiketta ja koko perunoita ja sitten pistin sipulia, mä pistin vähän valkosipulia, kun se tuo tiettyä semmoista särmää siihen kastikseen, mutta olipa hyvää ruskea kastike. Ja tein sitä nyt vähän enemmän, että pistin voita vähän enemmän. Voihin ruskea kastike, eli paistoin pannulla voin tai ruskistin ja sitten, siis laitoin pannulle voita reilusti ja sitten paistoin sitä voita aikana ja sitten pistin jauhoa ja ai että Seppo sanoo, että mistä makkara on kotoisin, onko Saksasta? Enpä osaa tuohon sanoa missään. Petä sanoo, että se ei kuulu ei se kuulu sinällään huomenta. Niin, mä en osaa makkaran alkuperään sanoa kyllä, mutta ei se nyt selkeästi ole ainakaan niin ulkomaalainen ruoka kuin joku kebabki. En tiedä milloin on ensimmäiset makkarat Seppo Suomessa tehty. Osaatko sä Seppo sanoa? Mutta ei se kuitenkaan, Seppo, vaikka miten väännät tuossa, niin ei se kebabbi ole kuitenkaan suomalainen kansallisruoka. No en mä tiedä, onko makkara kastikekaan, mutta se on kuitenkin perinteisiä suomalaisia ruokia, mitä pentunakin on syöty. Pete sanoi, että siis valkosopiosta pitää maksaa, okei. Eihän toi siis Karjalan paistikaan ole välttämättä mitenkään suomalainen perinteeltään. No klimppisoppa nyt kai on, mutta voi olla, että sekin on Ruotsista, Seppo. Jos ruvetaan oikein niin kuin, pilkkua veivaan tässä, mutta mä tarkoitan nyt lähinnä sitä, mihin on totuttu normaali perheessä entisaikoina. Mä oon sen ruoan ystävä. Toki mä ymmärrän, että nykynuorethan ei tiedäkään kaikkia niitä ruokia, että tämä kebabbi on nykypäivän ruokaa ja jotkut käy jopa Subwayssa syömässä. Kuuluuko Seppo Subway syöjiin? Purungin pata. niin. Onhan meillä niinku Kievin kanaakin, eli se on tuossa suomalaisessa jossain broileritilalla olevaa broileria ja sitten tuleeko se viedä ruoanvalmistajalle ja pistetään jotain soossia sitten, niin siitä tulee Kievin kanaa sitten. Seppo sanoo, että alle 10 kertaa on Subwayssa syönyt. Seppo, minä olen syönyt alle 2 kertaa. Mä oon uskonut kertakäynnillä, että se ei ole mun juttu. Kerran olen käynyt Subwayssa ja se oli ensimmäinen ja viimeinen kerta minulla. Typerä konsepti. Mä oon samaa mieltä. Seppo, me ollaan samaa mieltä tänään jossain asiassa. Jumalauta. Näin se maailma muuttuu maanantaina ja Sepon kanssa samaa mieltä. Pitäisiköhän Seppo pistää perjantaina lähetys, niin eiköhän taas oltaisi eri mieltä. Joo, en mäkään tykkää tuosta Subwaysta. Siinä ei oikein mulle niin kuin mitään. Ja paljon tämmöisiä kebab-paikoissa mä en käy. Ja pizzeriakin on vähän sellainen kiikun kaakun paikka mulle. Itse kun tekee pizzan, niin se on parempaa. Paitsi että sen paistaminen on vähän hankala normiuunissa, että se 300 astetta pitäisi olla. Mä katsoin tuossa pizzeriassa lämpötiloja 342 astetta ja se tekee tuolle taikinalle sen tietynlaisen sitten maunko, siinä on yli 300 astetta. Joo, mutta no joo, kyllä pizzeriassa se omalla tavallaan pizza on sen takia parempaa, kun se paistetaan kuumemmassa, niin se tekee siihen taikinaan tietyn palaneen maun, mikä omassa uunissa on vaikea saada. Mutta muutenhan se on taikinaan, no joo, jos se nyt tekisi samalla sitten, tekee eka sen taikinan ja sitten kun se on kohonnut, niin sitten pitäisi vielä jääkaapissa yön yli, niin se olisi niin kuin lehtevämpää niin sanotusti, mutta en mä tiedä, onko se
sitten sen väärin. Siis kun jossain just mainostetaan sitä italialaista pizzaa. Jos miettii, niin siinähän on vehnäjauhosta tehty taikinapohja, sitten siihen pannaan tomaattipyrettä ja juustoa. Sehän on perinteinen italialainen pizza. Kaikki lisukkeet, ja Suomessahan on semmoinen juttu, että italialaiseen pizzaan, peruspizzahan on pelkästään vehnäpohja, tomaattipuretta ja juustoa. Se on perinteinen italialainen pizza. Sitten kun siihen laitetaan lisukkeita, niin sitten se ei ole enää perinteinen italialainen pizza. No toki voi olla pizza Napoli ja muuta, mutta Suomessa, kun meillä on kun pizzakulttuuri, niin siihen lyödään täytteitä 4, on semmoinen normaali täytemäärä pizzassa. Et se niin on aika kaukana tietysti siitä alkuperäisestä pizzasta. Mutta mä en jaksa mitenkään uskoa, että kun pizza Napoliinkin taisi tulla tuolta Fatserilta tulee pizzapohja, ja sitten siihen lyödään tomaattipyrettä ja juustoa, mozzarellaa ja pistetään uuniin, niin että se olisi jotain erinomaisen hyvää sitten. Mä en sitä, ehkä siinä se ajatusympäristömiljöö tekee sen. Katel Supissa on viimeksi käynyt 20 vuotta sitten, kun oli aloittanut sen kurssin, ja se oli lähin paikka, kun tuli vettä saatavalla. Vete, sä oot mun uunissa leis 300 astetta, mutta en koskaan niin kuumalla paistanut mitään. Kate sanoi, että voi paperia laittaa, kun kestäinen kuumaa pitäisi. Niin, tai sitten täytyy käyttää semmoista pizzakiveä siellä. Senhän voi laittaa. Pizzakiven pistää tuonne uunipellille ja siihen Pete lyö pizzansa. Sitten se onnistuu, mutta toisaalta sitten tullaan taas siihen, että onko se sen väärti että onko se sen arvoista. Se on toinen juttu. Lopetaan tuo äänestys, eiköhän tästä tullut selkeästi tämä 21 ääntä. Joo, ja tässä on tämä, jos huomasitte, niin on tämä tavoitejuttu. Mä testasin tätä nyt, ja Anselmi Helmihän oli pistänyt jo tavoitteeseen kannustavan elementin. Tunnin vie voimassa. Mutta en mä tiedä, voi testaa kyllä joskus niin kuin toisella tavalla. Tämä oli vaan niin kuin, huomasin, kun tuo YouTube ehdotti, niin mä laitoin sen. Niin mä teen siitä ehkä. Eikö toi, jos Pete, toi tavoitejuttu aika hyvin, että haluatko, että Rommi liventee joku päivä, niin silloinhan tuo voisi toimia. Mutta en tiedä, sitten se meni siihen, että pitäisi ottaa Rommia. Hyvin kauheita, kun mä en ole alkoholin kanssa ollenkaan sinut, niin sanotusti. Haattaa ja saattaa. Paljon Pete aamun lämpötilat ollut? Joko siellä kesäkelit alkaa olla siellä meren kurkussa niin sanotusti? Ei kun se ei olekaan meren kurkku, se on meren pohja. Mikä hitto se on? Se on Perämeri. Eihän se meren kurkku ole. Eikö se kurkku ole siinä Vaasan lähistöllä jossain? Perämeren pohjukassa, se taisi olla, että oikea termi. Vetäsät ehdottomasti. Nakkimusat Perämeren persereikä. Tarkoitiko se kemian nakkimuusit? Vetät Perämerellä -6,3. Onko meillä nyt Suomessa sitten nakkimusi 2 persereikää, toinen on Turku ja sitten toinen on Perämeren persereikä eli Kemi? Voisiko näin olla? Nakkimusi, juu, haju on. Okei. Niin, siellä jalostetaan ilmeisesti puuta. Mä muistan joskus Valkeakoskella oli kyllä aika jäätävät hajut. Joskus se jäi mieleen, kun tuli käytyä siellä, niin tuo Valkeakosken se tehtaan haju. Se oli myös aikamoinen. Ja sitten tuo Anjalankoskella, niin siellä kanssa haisi aika rajusti.
Mä en tiedä Kemissä kun kävin, niin ainakaan silloin haissut toi. Ei se ainakaan silloin haissut toi selluloosa. Mutta en tiedä, onko siellä sitä toimintaa enää niin paljon. Mutta ne on jäänyt mieleen Valkeakoski ja sitten toi, oliko se Tanielankoski siellä Kouvolan lähellä, niin niissä on ainakin ollut niin selkeä se. No voisiko sitä kutsua kananmunapieruksi sitä hajua, aika lähelle se on ollut. Rahahan siellä on haissut siis. Eli ei toki ole tarkoitus mitenkään valittaa siitä hajusta, mutta huomiota on kiinnittänyt. Pete ei asu niin lähellä, että tehdasta et haisis. Niin. No Pete, mutta jos mietit, kun sä käyt aamulla siellä länsisiivessä, ja siis toisen puolen kaupunki on tämä selluloosatehdas, niin missä kohdassa ne haju on kummassakin voimakkaampaa sitten, missä se kulkee se Rossen raja siellä Kemissä niin sanotusti. Eli Kemin Rossen raja. Oh, ai itäsiipi se oli, ai joo, sori, mulla on länsisiipi, mä käyn aina siellä asioimassa. Mä en tiedä muuten tästä StreamYardin jostain syystä, kun mä aloitan tämän StreamYardin, niin se kysyy, että haluanko mä ottaa sen maksullisen. Mulla on käytetty kaikki krediitit tässä. Mä likkaan sen pois, niin sielläkin mä pystyn aloittamaan lähetyksen. Mä en tiedä, miksi tämä menee näin. Mutta enhän mä siis, mulla ei kortti edes toimi, niin en mä pysty tätä lähetystä ottaamakaan. Niin en tiedä, Pete, mitä mulla on tässä tapahtunut, mutta tämä ehdottaa mulle sitä aina sitä kuukausimaksuja, mä likkaan sen pois vaan ja sitten mä aloitan lähetykseen. Mä en tiedä, mitä tässä on tapahtunut. Tässä on joku puki taas päällänsä, mutta ei se mua haittaa kyllä sinänsä. Tällä mennään nyt. Ja hyvin tämä on tänään nyt ainakin toiminut tähän asti, että ei ole mitään probleemaa ollut. Mitäs Pete, olet mieltä tuosta Erika Wikmanin mahtavasta showsta, että lämmittikö se sulla sydäntä vai jotain muuta paikkaa? Itse pidän esitystä sinänsä semmoisena, että se voi noissa Euroviisuissa olla kohtuullisen hyväkin, mutta nämä muuthan oli semmoisia niin kuin nykynuorten itkuvirsiä sanotusti. Se ääni on semmoista latenttista ja mitään sanomatonta. Et se on tämä nykypäivän rendi näköjään. Pete just kävin itäsiivessä, mutta en ajatellut asiaa, paitsi siinä on lähes 53 vuoden aikana tottunut omiin tuoksuinsa tai niitä ei kai sitten ajattele. Niin se voi olla. Niin se voi olla. Mutta tässä on käsitelty nyt tämä yksi tärkeä aihepiiri. Ja mä en tiedä, onko tuonne avaruuteen nyt mitään muuta sanomista. Pete vilkaisi sitä, en osaa Erikaa sanoa mitään. Vetikö sanattomaksi, Pete? Vetikö sanattomaksi tätä Erika Wikmanin kappale? Mutta onhan se totta, kun miettii noita Euroviisuja, niin onhan se aihepiirit lauluissa varmaan vuosien aikana kaikki käyty läpi. Eli eipä sinne mitään uutta. Ainut mikä voi tulla, että show eroa muista, mutta kyllä ne showtkin alkaa olemaan sitä paljasta pintaa nykyisin. Et siinä mielessä toi Katja omalla tavalla on oikeassa siinä, että paljasta pintaa, niin sillä yritetään nyt saada sitä huomiota ja no joo, vaikea sanoa mitä sinne voi muuta.
Järjen ääntä hävettää olla suomalainen Euroviisus. No joo, en tuomitse. Meillä on erilainen tapa ajatella tätä asiaa. En mäkään sanoisi siis, että mä riemuin rinnoin ylistän ja hehkutan tätä, mutta ei mua nyt kyllä hävetäkään. Mun mielestä oli hyvä show tuohon vedetty. Mitäs mieltä järjen ääni oot? Viime vuonna tämä Windows 95 niin siinä oli kyllä pienet häpeän tunteet. Eli ne sortsit, mitä itsekin olen käyttänyt ulkomailla, mutta se lippahatut ja muut, niin kyllä se oli aika hävettävä esitys, se Windows 95. Mun mielestä. Siinä ehkä olisin hävettänyt olla suomalainen, mutta jos nyt hävettäisi. Mutta eihän tässä iässä tietenkään mikään hävetä, mutta noin ajatuksen taso. Petesat just menin Yle 1 kanavalle ja Eerikan show oli menossa, en nähnyt muitteeseen, siksi olen jäävi tässä asiassa kommentoimaan. No mä sanotaan Pete näin, ettei niitä muita esityksiä ehkä kannata katsoakaan. Ne oli aika mitään sanomattomia. Järjen ääni oli vielä paskempi. No mitäs Kääriä sitten järjen ääni? Ja älä nyt sano, että se oli hyvä ja sä oot Vantaalta, eli jos et ole Vantaalta, niin mikä sun mielipide siinä tapauksessa on? Omalla tavallaan, niin kuin jos miettii Eerikka Wikman, niin mulla on omalla tavallaan semmoinen ajatus hänestä ollut, että hän on vaan niin kuin kikkakopio. Eli omalla tavallaan semmoinen ajatus on koko ajan ollut ja se on vaikea siitä toki irti päästä siitä ajatuksesta, että joo, en osaa oikein sanoa, mutta jotenkin kikkakopio ja tietysti sanotukset lauluissa on ehkä huonompia kuin Kikalla. Kikalla oli ammattitaitoiset sanottajat kyllä, mutta omalla tavallaan jotenkin sellainen kikkakopio tulee mieleen. En tarkoita negatiivisesti tätä, vaan se on sellainen mielikuva tietysti tulee tästä. Jollain tavalla se vaan tulee. Se voi olla siitä, että molemmat on Tampereelta ja niin edespäin voi olla, mutta joo. Mitäs sä oot järjen ääni mieltä, että onko toi niin Eerikka, niin onko se kikkakopio? Ei hän itse varmaan sitä ainakaan nykypäivänä haluaisi olla, mutta en tiedä, onko se näin sitten. Järjellistä Kääriä oli viime vuosina parhaimmista. Kikka kolmonen, niin. Mä muistan aikanaan se Kikka oli, meni multa vähän ohi kyllä, se Kikka ei tullut kyllä pahemmin kuin. Jälkikäteen olen katsonut häntä ja mun mielestä Kikassa oli semmoinen piirre silloin, kun mä muutaman esityksen katsoin, niin mun mielestä niin kuin irvisti laulaessaan omalla tavallaan. Eli Kikka kun lauloi jotain kappaletta, niin omalla tavallaan hän oli tietty irvistys siinä päällä. En oikein osaa sitä muuten sanoa. Se tuntui silleen, niin kuin se irvisteli laulaessaan. Ja ei tuolla ainakaan nyt Eerikka Wikmanilla samanlaista ilmettä ole, mutta onhan siinä paljon samaa tietysti. Mutta en tiedä, onko tietoisesti hakenut samaa imagoa, en osaa sanoa kyllä. Pete sanat Sukkula Veenukseen Kikka, joo, niin. Oi. Sekin oli hänelle raskas ura kuitenkin, että Järjen äänsä Kikka ei ole yhtä julkisuuden kipeä kuin Eerika. No kaikki laulajat on julkisuuden kipeitä, koska sillä tavalla he elättävät itsensä. Eli se nyt on sitten taas makuasia. Mutta sanotaanko näin, että se voi olla, että Eerikka Wikmanilla on kovempi työ ollut siinä, koska hänellä ei ollut niin hyvin lauluja ollut laulettava. Katsotaan, Kikalla oli ongelmia noin päistä, niin olisiko se irvistys sitten tullut siitä? En osaa sanoa, ehkä se oli hänen tyylinsä mutta ei voi sanoa näin, että Eerikka olisi julkisuuden kipeämpi kuin Kikka. Kyllähän Kikkakin oli hyvin julkisuuden kipeä, mutta hänellä oli hyvät
laulun sanat ja osu siihen hetkeen hyvin, että hänellä se tie julkisuuteen. Mä katsoin muuten sen dokumentin, ei sekään helppo ollut, mutta jollain tavalla helpompi, että omalla tavalla nyt kun Erika Wigman on lähtenyt samalle linjalle näin sanotusti, niin hänen tie voi olla paljon kovempaa nykyaikana. Kyllä hänkin paljon töitä on tehnyt ton uransa eteen. Petesalle tuli samalla tuo avaruuskin kommentoiva Kikan kautta. Tai käsiteltyä. Niin, Sukkula Veenuksen. Mä en Pete kyllä tiedä tämmöisen uskovaisena herkkänä maalaispoikana, että tarkoittaako toi Sukkula Veenuksen, niin tarkoittaako se avaruusmatkailua? En osaa sanoa. Saattaa olla joku muukin tarkoitus sillä, mutta minähän en muita tarkoituksia tietenkään tiedäkään. Ei kai Petekään puoliuskovaisena miehenä tiedä muita tarkoituksia. Tuossa laulussa laulettiin avaruusmatkailusta. Eli oliko Kikka niin kuin Elon Muskia edellä aikoinaan tässä laulun sanotuksessa? Mutta Elon Muskihan on menossa Marsiin ja Kikka oli menossa Veenukseen. No joo. Kyllähän siis laulajan täytyy saada julkisuutta, jos hän aikoo menestyä. Että se on niin kuin ihan selkeä. Katja sanoi, että mitä olette mieltä, tuleeko näkemään se avaruusmatka Marsiin? Pete sanoi, että tarkoittaa rauta muita, ei tiedetä. Joo. Mä en osaa sanoa, Katja, että nähdäänkö me avaruusmatkaa Marsiin, mutta kyllä se jossain vaiheessa ihmiset sen toteuttaa, on se selkeä juttu. Eli se vaan on niin kuin väistämätöntä. Ennen mietittiin kuumatkailua ja sinne sitten kun se into riitti, niin mentiin. Mä en osaa siitä sanoa, että miten tämä Trumpi vaikuttaa tässä asiassa, että lähteekö USA sitten NASA sinne oikein tosissaan höykimään, mutta tässä voi kyllä käydä, Katja, niinkin, että Kiina on siellä ensimmäisenä tai Intia siellä Marsissa, että hehän jatkavat samaa. Meillä puhutaan paljon tästä Amerikasta ja Elon Muskista ja näistä, jotka puhuu tästä Marsiin menosta, mutta samaan aikaan Intia ja Kiina suunnittelee ihan sama asia, mutta niistähän nyt ei niin julkisuudessa tiedetäkään. Eli ei tiedä kuka siellä on ensin, mutta sen voi sanoa, että Suomi ei ole siellä kyllä omalla raketilla ensimmäisten joukossa. Sen voisi melkein sanoa, että sitä ei tulla Katja näkemään, mutta se, että Marsiin menee maapallolta joku yhdyskunta, niin se on varmaan jossain vaiheessa edessä kyllä. Se on melkein väistämätöntä kyllä. Mutta sitä mä en tiedä, mennäänkö sitten jonnekin Saturnuksen kuuhuun, missä on vettä ja muuta, että saa nyt nähdä sitten. Se tuntuu aika kaukaiselta kyllä. Mutta ei sitäkään voi tietää. Tekniikat kehittyy ja jutut kehittyy. Eihän sitä tiedä, Katja, joku päivä pääsee ratikalla suoraan Marsiin. Katja lähtee illanviettoon ratikalla tai tulee illanvietossa ratikalla, hyppää ratikkaa ja nukahtaa, niin herääkin Marsista. Marsin pysäkiltä. Katja ja Jusko jää heti varsinkin Intian menossa, kun just pääsevät onnistuneesti kuuhun, niin siihen paljon rahaa. Joo, mutta kyllä siellä Intiassa sitä on, koska onhan se kuitenkin ydinasevaltio tuo Intiakin. Eli kyllä sehän ei silloin ole rahastakin, jos se päätös tehdään. Sitten se raha josta, mutta Intiallahan ei ole mitään aktiivisia sotia menossa, eli se helpottaa talouden ja sama Kiinalla, että ne on omalla tavallaan niin kuin taloudellisesti paremmat resurssit kuin USAlla, mikä pitää joka paikassa olla sotimassa. Ja toihan tuntuu aika hurjalta, että USA meinaa Kaasasta tehdä tämmöisen rantamaisemat sinne ja porukka pois sieltä. No onhan ne ihan hulluja puheita, kyllä se on pakko myöntää. Ja sama toi Grönlannin omaksi ottaminen ja Panaman kanava, niin kyllähän tuolla Trumpilla on samanlaisia juttuja kuin Putinilla, että valta tekee siis ihmisestä aika hullu mun mielestä.
Eli jos halutaan rahaa käyttää, niin sitä voisi käyttää rauhanomaisesti, tehdä sopimuksia, että porukka lopettaisi sotimisia ja saisi siitä taloudellista hyötyä, niin sodathan loppu sillä tavalla jonkin verran ainakin. Mutta se, että uhkaillaan uusilla sodilla ja muita, niin ei ole kyllä hyvä juttu. Mutta ei toisaalta ihmiskunta ei voi pelastaa. Me ollaan oman typeryytemme uhreja me ihmiset olemme valitettavasti. Se on ihan sama kuka siellä on vallassa, niin näin se on aina mennyt ja aina sen on näin menemään. Mitäs mieltä sä oot, Katja, siitä, kun tämä Trumpi on alkanut puhdistaa FBI:tä ja tuomareita ja niin edespäin pois tuolta vallasta, niin kyllä tuossa on vähän diktatuurin piirteitä. Varmaan siellä on semmoisia tuomareita ja muuta, mitkä pitäisikin poistaa vallasta, mutta se, sanotaanko näin, että vähän liian isolla kauhalla ehkä mennään nyt. Katja, saat uskoa, että Trump ja Muska luovat ravistella maailmaa, mutta noiden muiden maiden ostamisen kaapeen tuskin tulla näkee. Nehän pitää senaatiksi hyväksyä, eli aloittaa sotia. Tuohiukko on huomannut, että radioissa soitetaan kaikista maanosista paitsi oseaanista musiikkia. Harvemmin kuulee oseaanilaista musiikkia. Ainoat oseanilaiset paikat, mistä musiikkia soitetaan, Hawaii ja Australia. Uusi-Seelanti on monia maita osia, mitä tunnetaan myös Suomessa. Niin, en tiedä. Voi olla näinkin. Mä en oikein tiedä, mikä on oseanilaista musiikkia. Onko se tätä? No joo, en osaa kyllä sanoa, mikä se sitten olisi se genre siellä. Mutta onhan meillä uusi-seelantilaisia näyttelijöitä Australiassa ainakin TV-ohjelmissa ja sarjoissa. Eikö tämä Mad Maxikin ollut jostain, oliko se uusi-seelannista vai Australiasta ja jommasta kummasta. Ja sitten siellä on paljon muitakin näyttelijöitä, mitkä ovat tuolta kotoisin. Mun mielestä Mad Max oli sieltä jostain kotoisin. Elokuvakin taisi olla eka jonnekin sinne sijoittuu, mutta näyttelijöissä ainakin on näitä ja miksei laulajissa, mutta en mä tiedä kyllä sitten Uusi-Seelannista, millaista musiikkia siellä on, en saa kyllä sanoa, tai Australiassa. Ehkä sen takia, kun sitä ei soiteta, voi se näinkin olla. Vaikka mä itse kyllä musiikkia juurikaan kuuntele, että en osaa tuohon sanoa. Ai niin, nyt tuli 9 kello, tuli taas. Puhelin ilmoitti, että näkee, mitä olet ensi viikolla käyttänyt. Viime viikolla käyttänyt puhelinta. Helvetti, että on tärkeellisiä juttuja. Tärkeitä juttuja, tarpeellisia juttuja. No joo. Kyllä tekisi mieli välillä viskaa toi puhelin seinään ja lopettaa kokonaan ton puhelimen ja siis mobiilin käyttö. Siis välillä tulee semmoinen, että tekisi mieli paiskaa seinään ja lopettaa kokonaan. Kyllä tämä on jatkuvaa tämmöistä viestien tuloa ja kaiken näköistä muuta paskaa. Mutta nykypäivänä vissiin aika vaikea päästä eroon tästä, kun monet asiat kyllä on helppo hoitaa puhelimella ja netissä, mutta kyllä omalla tavallaan se, että pääsisi kokonaan eroon. Meillähän on jotain vanhoja ihmisiä, jotka ei käytä mitään mobiilijuttuja eikä tällaisia. Silti ne saavat jotenkin asiansa hoidettua. Se täytyy vasta vähentää niiden hoidettavia asioita. Jokin sanoo, vanha Nokia käyttöön vaan, mutta sinnekin puhelinmyyjät soittelee sulle jokin samppa. Ei se ole ratkaisu sekään. Ainut on se, että muuttaa jonnekin saareen, missä ei ole nettiyhteyksiä ja oma talous, oma varaisuus, niin se on ainut ehkä sitten. Mutta en mä tiedä, olisiko sekään nyt sitten niin. Vähän silleen, kun se korppi muija sinne, mutta sekin joutuu kuitenkin vuokraa maksaa siitä kämpästä. Eli tuskin se käy aina setelillä maksamaan. Ja sitten jos käyttää seteleitä, niin sittenhän täytyy olla pankkitunnukset ja muut. Eli jostain semmoinen mökki, missä on oma kaivo.
Jokin sanoi, että jos se välipuhelinta ei pääse OP-sivulle, niin. Kyllä. Et siinä on paljon iloakin, mutta on siinä paljon sitten semmoista. Mutta siinä on tietysti yksi ratkaisu, että aina viikossa niin kaikki. Mulla oli tuossa välillä siis tietokoneet ja netit kiinni ja se oli kyllä ihan hemmetin valaisevaa aikaa kyllä. Telkkari tuli kyllä katsottua, että mä en tiedä oliko se sitten huono puoli. Eli pitäisi irtautua telkkarista samaan aikaan. Mä varmaan teen tuossa joku kerta pari viikkoa, että ei ole tietokonetta eikä puhelinta eikä telkkaria käytössä. Se voi olla kyllä hyvin rentouttavaa aikaa. Mutta kyllä siis kuitenkin näitä sähköisiä paljon kuntosalilla käy, niin se vaatii sähköistä tunnistautumista. Mutta sitten täytyy olla jääkaapissa tavaraa ja muuta, ettei tarvitse kaupassakaan käydä. Jokisamppa sanoi, että mitä tekisi, jos ei nettiä tai telkkari? No esimerkiksi taidetta ja kulttuuria, Jokisamppa. Taide ja kulttuuri, sitä voi tehdä. Tai sitten Jokisamppa, sä oot nuori mies, niin kylällä tyylailemaan, kun ei ole näitä vehkeitä. Mennäänkö, että pitää olla netti, että pystyy naispuoliseen tutustumaan? Tuohiukko sanoi, että mun pappa käyttää tablettia ja mummulla oma Doro-puhelin. Mummulla ja pappa on suoravelotuspalvelu. Pappa postittaa suorat laskut ja ne menee tililtä. Ei ole halunnut nettipankin kautta. Joo, noitahan on vielä noita, jotka niitä paperilaskuja kautta. Vetesat menee mökille tuon Kairaan ja jättää puheen kotiin, on eristyksessä ulkomaailmasta. Joo, kyllä. Sitten kun sä Pete oot siellä ja just sauna lämpimässä ja hyvä asento, että ai ei tarvitse olla vaan, niin sinne jotkut turistit säntää sun mökkiin sinne, että tere tulemasta ja tulee sinne niin sun kanssa saunomaan, koska nythän oli joku juttu, että Lapissa nämä turistit on vallannut näitä Airbnb-kämppiä ja muuta, eli siellä on niin paljon turisteja nyt, että ne tunkee itsensä joka paikkaan. Pete on mennyt Kairalle piiloon, niin sinnekin tulee jotain saksalaisia turisteja tai venäläisiä moottorikelkalla, ja siinä on se Pete rauha mennyt. Jokisamppa sanoi, että kylille kun menee, ei ole ketään. Niin, ne on siellä netissä ja mobiilissa. Joo, se on totta kyllä. Se on kyllä varmaan Jokisamppa aivan totta. Mites muuten Jokisamppa? Nythän mä katsoin muuten, tuossa oli joku uutinen tuosta Ähtäristä, että siellä on tuettu sitä Ähtärin eläinpuistoa niin kuin ilman yhteistä päätöstä, eli salaa pistetty sinne rahaa sinne eläinpuistolle ja se salattu se juttu, että tuleekohan tuosta oikein isotkin oikeudenkäynnit. Et minkä helvetin takia jotkun valtuutetut menee tekemään tuollaista systeemiä, että oman taloutensa vaarantaa jonkun karhujen takia. Toi on kyllä niin outo juttu. Täällä hiljentynyt koko kylä somen myötä. Toisaalta maksavat tällä vanha-aikaista täyttävät 20 vuotta tänä vuonna ostaa mummulle syntymäväksi älypuhelimen syksymällä. Joulukuussa on syntymäpäivä, pappa täyttää 80. Ai mummulle ostat älypuhelimen. Miksi sä teet tämän Tuohiukko? Se voi, että mummo ei tykkää siitä. Se sanoi papalle sitten, että tämmöisen se nyt toi. Kato tätä, mitä tällä tehdään. Voi sanoa, että tässä semmoisia pyöreitä äiti täyttää 50 vuotta. No sä oot aika nuori sitten Tuohiukko.
Katri sanoi, että olihan tuossa eläkevakuutusyhtiöt laittoi kauppakeskus Redin rahaa, että esimerkiksi Nurja, sekin yritettiin salata. Okei. Jokin sanoi, että koronan myötä hiljennyt baarit, kun kaikki tottunut juhliin kotona. Niin nuo baarit aukeaa nykyisin paljon myöhemmin kuin ennen. Ja mä en tiedä sitäkään, Joki-Samppa, jos puhutaan juhlimisesta, niin jos sanotaan, että ihminen menee baariin, niin haluuko se aina juhlia? Ei välttämättä kyllä. Eli silloin, jos ihmiset menee juhlimaan baariin, niin sittenhän siellä on porukkaa, mutta eikö toi muuten ole semmoista niin kuin ajanviettoa toi baariskäynti? En mä ainakaan koe, jos mä menisin baariin, että siinä olisi juhlan tuntua. Jokisamppa äiti on 54, isä 64 V. Oi. Joo, semmoista se on. Mullakin tulee Jokisamppa tänä vuonna 68 vuotta mittari, se on tämän vuoden agenda. Eli on siinäkin pitkä matka kyllä taivalle. Mun isä on katsonut sun ratikkavideot. Okei. Mä mietin tuossa ikää, niin tuossa kun mä olin yksi kerta junassa ja sitten oli juna niin tulossa tuohon asemalle, se on sellainen vanhempi nainen kysyi multa, että mille raiteelle tämä juna tulee, niin mä sanoin hänelle, että tämä tulee yleensä tuohon ykkösraiteelle, kun tulee pohjoisesta, että kun hän sanoi, että hänen pitää vaihtaa junaa toiselle raiteelle, niin mä sanoin, että juu, ei tuosta kovin vaikea ole vaihtaa, että se on aika helposti pääsee noita välejä menee, niin nainen sanoi mulle, että helposti, hänellä on ikä jo 88 vuotta. Mutta sitten sanoi, että hänellä on kyllä saattaja tulossa, mutta en olisi kyllä heti arvannut, että 88 ikäinen. Aika mun mielestä se laukkujen kanssa ihan letkeästi veteli menemään, mutta ilmeisesti nuo portaat tietysti ahnit. Mä sanoin kyllä, että siellä on kyllä hissikin varmaan, että silläkin pääsee. Mutta ihmiset ressaa noita VR:ssä noita kun jatkoyhteyksiä, kun ne aina mene ihan ei mene ihan niin kuin putkea aina. Miten sä oot päivisin ajanviettoa päässyt käymistä ainakin joskus oli kahvilla? Niin, kahvilla. Mä oon itsekin käynyt joskus aikoinaan kahvilla baarissa ja pelaamassa vähän jotain pokeria ja biljardia ja niin edespäin. Ja ajankuluksi joo, kyllä. Ja pelaamassa korttia jopa. Jokin sä oot kysynyt multa, kukahan Rautaro, joka tekee ratikkavideota. Tuoliko enää nuorimmasta päästä tänä vuonna ikä tulee 27, isä täytti tammikuussa 57, toinen pappa menetti 1.37. helmikuuta 25. Joo, kyllähän tuo 93 rupeaa. Kyllä nykypäivänä tuo 90, niitäkin mä tiedän aika monta, niin kyllä se alkaa olla aika iso ikä. Vanhana sanoi, tuleeko tupetauko ja seuraava live 2-vuotiaan sikarisuussa? Ei. En mä oikein tiedä, tämä on mun harrastus, tämä tupettaminen. En mä usko, että tupetaukoa tulee niin pitkään. Ei, toiveisiin ei vanhana ei nyt vastata kyllä. Jokisot isä kattelee paljon tupea kuulemma. Äiti ei niin. Joo, sehän on, toiset kattoo ja tykkää katsoa ja niin se on harrastus. Itselle tämä on ollut semmoinen harrastus tehdä videoita ja tässä on ollut hyviä ja huonoja puolia. Mutta pääosin kyllä hyviä puolia. Tämä on välillä aika kivaa. Kliffaa jopa, jos voisi sanoa. Pitäisi kyllä taas ratikoita kuvailla, että eilenkin olisin voinut kuvata, mutta en mä jaksanut. Mikä toi on, että en mä jaksanut? Sanotaan näin, että ei ollut motivaatiota. Onko se sama kuin ei jaksa? En tiedä. Tuo hiukan pikkuveli täyttää 20 pikkusista 22 pikkuveli täyttää heinäkuussa sisko huhtikuussa. Joo, äkkiä se menee siitä
Sä oot nyt 27-vuotias, suurin piirtein silloin mä aloitin aktiivisesti kuntosali käymään. Vaikka olin mä toki nuorempana harrastuneita jotain niin kuin karatea ja vähän nyrkkeilyä nuorena, mutta siinä oli paljon taukoa armeijan jälkeen, kun ei tullut tehty yhtään mitään. Ja armeijassa sitten sai vähän lihottua ja kasvoi vähän pituuttani, niin, mutta siinä oli niitä huikeita poikamiesvuosia aika monta, mutta 27-vuotiaana suurin piirtein aloin oikeasti reenaa niin kuin Myyrmäen kuntosalilla. Tai oikeastaan en aloittanut silloin kuntosalilla, vaan siellä kuntoradalla, missä nostelin pölkkyä, mutta siitä sitten eteenpäin joku. Sitten tuli reenattua siellä. 40 vuotta suurin piirtein on aktiivisesti reenattu. Tai no aktiivisesti, mitä nytkin mulla on viikon tauko, niin onko se aktiivisesti? Mutta ei ole hirveän pitkiä taukoja ollut. Joskus on muutama viikko ollut. Olisiko kuukausi jossain vaiheessa ollut? En tiedä. Vaikea sanoa. Piruko näitä muista. Mutta joo, sen verran, että äkkiä se aika on mennyt siitä 27-vuotiaasta tänne 67-vuotiaaseen. 40 vuotta on mennyt viuvaa. Välillä on vähän kolottanut ja välillä enemmän ja vähemmän, mutta näin se vaan menee. Muistelepas tuo Hiikko sitten, kun sulla 70 lähestyi, niin muistelet, että sä olit tämän runnarin lähetyksessä joskus 40 vuotta sitten. Vaikka mä kyllä usko, että Tupe on enää silloin eikä näitä palveluita. Nämä on mennyt niin huonoon suuntaan omalla tavalla, että ainut vaihtoehto tähän internetjuttuukin on se, että näitä ruvetaan rajoittamaan näitä lähetyksiä ja tekemään. Ja se sitten vie sen mielenkiinnon. Ihmiset kiinnostuu jostain muusta. Mä luulen, että meillä tulee semmoinen virtuaalinen tekoäly ilman tietokoneita, että näin siinä tulee käymään. Eli meillä omalla tavalla meidät yksilöidään tarkemmin ja sitten on joku siru laitetaan vaan tuonne ihon alle ja se on siinä se internet. Näin siinä voi käydä. Meistä tulee tämmöisiä niin kuin puolittain ihmisiä, puolittain robotteja jossain vaiheessa. En tiedä, onko hyvä vai huono asia, vaikea sanoa. Vai joko meistä osa on jo, Elon Musk esimerkiksi. Elon Muskia on epäilty robotiksi ja Donald Trumpia ja Putiniakin on epäilty robotiksi, mutta mun mielestä jos puhutaan julkisista poliitikoista, niin meillä on yksi selkeä robotti, Alexander Stubb. Sehän ei ole siis, se on joku androidi tämmöinen, onko se nyt androidi oikea sana, mutta tämmöinen Alexander Stubbihan ei ole siis mikään fyysinen henkilö, hän on keinoäly ja keinotekoisesti tehty. Onko nyt tarinat aika typeriä? No, jos ne on, niin jo. Enkä sille tee. Mä muistan silloin, kun tuo Alexander Stubb oli ehdokkaan, niin mä sanoin, että kun hänestä tulee presidentti, hän ainakin tulee matkustamaan koko ajan. Ja niin hän on tehnyt kyllä. Niin hän on tehnyt. Jokin sanoi, että tupetus on kiva. Onhan siinä omat puolensa, joo, kyllä. Mursu sanoi, että onko hän liian täydellinen ihmiseksi. Mä en nyt täydellisyydestä kyllä tiedä sanoa. Mikä nyt on täydellinen ihminen? Onko Mursu Simo täydellinen ihminen se, että hyvin syö ja lähelle paskoon, niin onko se täydellinen ihminen? Stubbi nyt tuskin näin tekee. Mikä on täydellinen ihminen? Ei semmoista olekaan. En mä koe kyllä mitään täydellisyyttä hänessä, mutta no joo. Katsotaan, että robotiikka tulee varmaan satamia varastolle lisää ja puolustusvoimille. Tekoälystä on paha sana, se nähdään lähiaikoina, jos on paha rikollista tulee yleistymään, niin voi joutua vetämään töpselit irti näillä kivoilta tekoälyiltä. Ei se onnistu Katja kohta enää sekään homma. Jokin, mistä löytyisi nainen, kun kukaan ei liiku, kävin perjantaina Aravoilla ei ketään. Mihin aikaan sä kävit siellä?
Tuohiukko laskin, että tätä 70 vuotta, niin vuosi on 2078, olen syntynyt 98, että uskoisi silloin olevan maailman erilainen kuin 2020. No joo, sä oot syntynyt 1998, että Windows 98 mukaan myötä oot syntynyt. Niin kyllä se maailma on siitäkin muuttunut aika paljon, kuin mitä se oli 98. Voi. Se oli periaatteessa ennen tätä nettiaikaa. Toki silloin oli Windows 95 jo, mutta 98 mulla oli eka tietokone, mutta kyllä maailma oli tosiaan hyvin erilainen. Katja, sä oot muskon nero, mutta ei täydellinen. Jokisampi, miksei tupe olisi? Ne Jokisampi, kaikki asiat tuppaa loppumaan jossain vaiheessa. Ei mikään ole kyllä ikuista. Ei edes valtiot ole ikuisia eikä mikään muukaan. Ei Roomakaan ole ikuinen. Ei sitäkään ollut 15 000 vuotta sitten. Ja kaikki tuppaa. Dinosauruksetkin hävisi, vaikka ne oli mahtilajit tuolta maapallolla. Toki ne oli eri lajeja, mutta kuitenkin dinosauruksia. Niin nehän hallitsi 200 miljoonaa vuotta, vai kuinka kauan ne hallitsi oikein? Katsotaanpa. Olisi enemmän kuin no niitä oli 200 miljoonaa vuotta sitten, mutta 200 miljoonaa vuotta elivät Triaskaudella, 200 miljoonaa vuotta. Liitokkaan ajanjakso oli 200 miljoonaa vuotta sitten. Dinosaurukset kuolleet äkillisesti sukupuuttoon 65 miljoonaa vuotta sitten, eli dinosaurukset Jokisamppa hallitsi 130 miljoonaa vuotta, kun ihmiskunta on ollut vasta 2 miljoonaa vuotta. Siitä voit miettiä. Pete sanoi, että hetkinen, kun toimii tässä. Pete sanoi, että me ollaan Katjan kanssa tämmöisiä Iginorin 70-luvun lapsia. Keskisellä oli hiljaista perjantaina. Katja sanoi, että tämä on tupekin muuttunut. Nämä on vanhempia ihmisiä suosiossa, kenellä vielä on keskittymiskyky jälkeen. Nuorilla on siellä TikTokissa, niin ja Kik-palveluissa. Eli se on totta. Mutta mietipä Jokisamppa sitä, että 140 miljoonaa vuotta hallitsi dinosaurukset ja ihmiskunta on ollut 2 miljoonaa vuotta vasta, niin, ja nytkin on tiukassa tämän ihmiskunnan olemassaolo, niin siitä voit päätellä, että kuinka ikuisia tämä internettikin sitten on. Joo. Mä muuten katsoin tuosta tuohiukko just viime viikolla. Mä löysin mun yhden vanhan taulun. Siinä oli tämmöinen alaston nainen kalliolla. Mä oon joskus maalannut sen. Niin mä katsoin, niin mä oon maalannut sen vuonna 1998. Eli siihen aikaan, kun tuohiukko on ruvennut syntymään, niin meikäläinen on maalannut tommosen alastoman naisen kalliolla. Katoin sitä, se on siis ihan siisti taulu, se mun mielestä on. Ihan nätti kyllä, ei siinä mitään. Mutta joskus on niitäkin tullut jokunen maalattua. Mutta vuosi tästä tuli mieleen, se oli vuonna 1998. Mulla on toki vuodelta 1997, mutta se oli se luomiskausi tuossa, kun mä tein paljon tauluja. Tekisi kyllä mieli taas rupea maalaan, mutta se on vähän semmoinen, kun mä en oikeastaan osaa maalata, niin se vähän rajoittaa maalaamista. Mutta toi oli hyvin onnistunut kyllä toi naismaalaus, niin se on käytännössä ihan hyvä, voi itse sanoa, mutta muutenhan mä en osaa maalaa. Ja piirteenäkin mä oon vähän kökkö, mutta pitäisi yhdistää tämä osaamattomuus, pitäisi yhdistää luovuuteen, niin sitten voi saada aika hyvää jälkeäkin aikaiseksi. Kyllä se jossain vaiheessa mulla on edellä, että mä teen jonkun
Omalla tavalla taulujen maalaaminen on semmoinen, että se on, niin kuin, voiko sitä kutsua pakkomielteeksi? Ehkä näin, mutta kun on vähän välitys, semmoinen ajatus, että täytyy maalata, niin silloin pitää maalata. Katja sanoi, mutta ajatelkaa, missä paniikissa nuoriso on, jos TikTok, EU kieltää TikTokin käyty ja blokkaa sen. Nuorethan osaa tehdä oman palvelun sitten. Kai noin nuoret nykyaikana koodaa sitten oman palvelun. Joku muistaisi ajokortin 2000, silloin liikkui porukkaa. Niin. Katselin tällä kertaa maalaa Timelessia, eikös mennyt kaikki pensselit roski? Meni joo, se on totta. Joo, kyllä. Se epäonnistui, niin heitin kaikki pois, mutta siinä on paljon tietysti vaikutti tilan puutteet ja muut. Ja, mä nyt mietin sitä asiaa, kyllä mä jossain vaiheessa tein jotain tauluja. Mulla on vähän ideoita, mutta omalla tavallaan, niin jos miettii tauluja, niin omalla tavallaan mä haluaisin maalaa lintuja, mutta mä en osaa. Ja sitten kasvokuvia, niin niitäkin jonkun verran osaa, mutta en tarpeeksi hyvin, mä oon aika huono siinäkin. Mutta sitten jos tekee vaan semmoisen niin sanotusta mielikuvituksesta räiskyviä maalauksia, niin ne on aika mielenkiintoisia kyllä. Sitä täytyy vähän funteeraa. Kuitenkin mulla on sellainen juttu, että jos mä teen jotain juttuja, ettei tule liian synkkä, sitä mä en halua. Sekin on pieni riski näissä kyllä. Mutta katsotaan nyt, ei se ole tämän päivän juttu. Jokisot illalla 20 jälkeen kävi Talavuudella. No menikö se sen jälkeen sitten Ähtärin keskukseen? Onko se niin, että sä oot perjantaina ollut liian aikaisin liikkeelle, Jokisen? Tuohi kysyy, että tässä yksi päivä ajattelin, että onko vielä olemassa videopalvelu, mikä oli ennen Tubea, mihin pystyy katsoa videoita ennen YouTubea. Kai tehtiin Tubea-videot saman tyyliin kuin YouTubeen. No ei samaan tyyliin tehty, mutta mä oon tehnyt siis, mulla oli kotisivut Tuohiukko. Entisaikaan siis videot laitettiin kotisivuille ja siellä pystyy katsomaan pieniä pätkiä videoita. Ei tietysti tämmöisiä, että monen tunnin spektaakkeleita. Nehän ei olisi mahtunut edes kotisivuille, mutta pieniä videonpätkiä mä oon itsekin tehnyt. Ja mä tein joskus aikoinaan live-lähetyksen, tein ennen, siis monta vuotta ennen YouTubea mä tein live-lähetyksen, se oli tuolla DNA, mä en muista mikä se systeemi oli, mutta yhteys oli tosi huono. Eli toisin sanoen mä tein kotisivut ja mä koodasin sinne tekstin, että se näyttää video. Ja sitten mä olin tuossa kylällä, niin mä kuvasin video. Se ei ollut kyllä sinänsä live-video, mutta se oli kuitenkin, että mä tein kylällä, kuvasin pienen videonpätkän ja sitten mä laitoin sen sinne palveluun sieltä kyliltä, että periaatteessa se näkyi sitten siellä kotisivuilla. Se oli semmoinen yksi tapa, ja olen mulla sitten enemmänkin näitä videonpätkiä kotisivuilla, että mä en teen aktiivisesti kotisivuja ennen mutta sitten kun tämä YouTube tuli 2006-2007, niin silloin sitten sain ne videot sinne ja se tilan ahtaus loppui. Kotisivulla oli aina rajoite, kun sinne laittoi jotain, niin se oli aina sitten täynnä se palveli. Pete sanoi, että äläs vähättele Rautaruo, mullakin roikkuu seinällä sun maailman kaunis nainen. Onko se Pete vuodelta 1998? Katoppa se. Toi mikä mulla oli, löysin tuolta kellarin katkeessa, niin se oli vuodet 1998. Onko toi Peten taulu samaa vuotta? Jokin sanoi, että oltiin kerran kaverin kalalla joskus puolen aikaa, ei ollut ketään. Mutta eikö Ähtäri ole isompi paikka kuin tuo Alanko? Tuliko 2005 Tube Suomeen vai myöhemmin? Mun mielestä se tuli 2006-2007 tuli silleen niin kuin yleisesti käyttöön. Se on sitä luokkaa. En tiedä. En tiedä ihan tarkkaan milloin ensimmäinen Tube-video on tehty. En osaa sanoa. Mutta itselle se tuli tietoisuuteen siinä 2006-2007 suurin. Mutta kotisivujahan tuli tehtyä sitä ennen. En kyllä muista milloin mä tein ekat kotisivut.
Pete sanoi, että joo, vuodelta 98. Joo, se on se ollut, se on se ollut naisten maalaamisvuosi se 98. Silloin Pete vissiin sokeri vielä sulannut suussa 98. Voihan se olla näin. Alavuus on isompi. Okei. Sun täytyy jokin sappa perjantaina hypätä junaan ja mennä Seinäjoelle ja olla siellä yötä ja tulla sitten takaisin, niin sieltä varmaan löytyy enemmän. Siitä aloitat Härmän häijystä alkuillan vietoon ja sitten menet siihen viereiseen ravintolaan, missä on ne biljardit ja muut, niin siellä on vähän enemmän sitten porukkaa kuin siellä Ähtäri-keskuksessa tai Alavuodella. Alavuodella enemmän asukkaita, joo. Tuohiukko löysi Tupella 2008, kun oli 10-vuotias. Vetäsät, juu, sokeri sulannut suussa. Niin. Näin se on. Silloin tuli jonkun verran noita naismaalauksia. Mun mielestä oli mun taideuralla on hienoin asia, mitä on tapahtunut, kun tuo Keravan kartanossa oli taidenäyttely. Ja oikeastaan 2 hienoa kokemusta. Tai oikeastaan 3. Sanotaanko nyt 3. Mä kerron teille. Mä oon kerronut ennenkin, että tämähän on tämmöistä, että vanhat ihmiset, me jauhetaan näitä ikivanhoja asioita, että näinhän se menee. Kun ei tapahdu enää mitään uutta sillä tavalla, niin jauhetaan näitä vanhoja juttuja. Mutta aikoinaan siis oli tuo Keravan kartanolla oli taidenäyttely. Ja mulla oli semmoinen, sanotaanko, semmoinen alaston nainen taulu maalasin, mikä oli sitten vähän, siinä oli kotkannaamainen nainen ja ties mitähän siinä nyt oli. Sen taulun nimi oli Ristiriita. Ja mä vein sitten sinne taidenäyttelyyn tämän taulun. Ja taidenäyttelyssä oli semmoinen, että siinä maksettiin se taidenäyttelyn maksu ja sen jälkeen Jyry kävi läpi, mitkä pääsee näyttelyyn. Ja kuinka ollakaan se minun ristiriitataulu jyrytettiin sieltä, etten päässyt näyttelyyn sen kanssa. Ja se oli paras tapahtuma, mitä on tapahtunut, koska se kertoi, että taulussa oli silloin jotain potentiaalia, kun nämä taidearvostelijat jyrytti sen. Ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että mä kävin sitten kattoon sitä taidenäyttelyä siellä, niin siellä oli tämmöisiä kukka-asetelmia ja maisematauluja ja muita oli siellä. Että tämmöinen radikaali taulu olisi ollut todellakin radikaali siellä. Mutta se oli hieno kokemus. Eli ristiriitataulu jyrytettiin Keravan kartanossa aikoin. Pikkukylät kuolee, niin. Sitten toinen hauska kokemus oli, että mulla oli Tuusulan kunnantalolla oli mukana näyttelyssä. Mulla taisi olla siellä 3 taulua vai 2 taulua, en muista. Kuitenkin sinne sain tauluja sitten ja sitten MTV-uutisissa tuli ohjelma, jos kerrottiin Tuusulasta ja se henkilö kuvasi Tuusulan kunnantalon sisältä, niin sielläpä näkyi meikäläisen taulu MTV3-uutisissa. Se ei ollut se taulu ykkösjuttu eikä sen näkyminen, vaan mä itse huomasin, että aha, tossahan on toi meikäläisen maalama taulu, eli MTV3-uutisissa oli mun taulu. Et se oli yksi semmoinen merkittävä niin kuin juttu mulle, vaikka ei sitä yleisesti kukaan tiennyt, kenen tauluja muuta, mutta aika hauska sattuma. Ja sitten 3. merkittävä juttu, että mulla oli siellä useampi taulu, niin yhteen tauluun oli kirjoitettu, siinä oli musta pohja, niin joku oli punaisella tussilla kirjoittanut alalaitteet paska. Eli siinä oli joku antanut oman mielipiteensä mun taulusta. Ilmeisesti joku halusi meikäläistä jotenkin huonoa. Mun mielestä se oli hieno juttu, että Petsan tohtaisia tuohijoukko on tyytyvässä 10 vuotta itselle, tulee 13 vuotta Tupessa siis kirjautuneissa. Pekka Vesala, maalatko päivävalossa vai keinovalossa?
No, tällä hetkellä en missään valossa. Tuosta on aikaa, niin kun mietipä 98 on noita naistauluja tehty. Miten mä nyt maalasinko mä ulkona vai sisällä? Kai ne on sisällä maalattu. En ole varma, joku ne on saattanut parvekkeella maalata. En osaa sanoa. En mä olisi ajatellut tuolta kannalta. Silloin kun on Pekka Vesala se maalaamisen into, niin se maalataan vaikka vessassa, ei sillä merkitystä ole. Ja mun tauluissa sitä ei nyt tiedä, niitä kun katsoo, niin sitä ei tiedä, vaikka ne olisi pimeässä maalattu. Sitä ei osaa sanoa jälkikäteen. Mutta joo, on sitäkin tullut tehty ja pitäisi taas vaan saada se kipinä. Mulla pieni kipinä on, mutta ei riittävä. Se on vähän niin kuin auton käynnistäminen. Jos sinne saa niin kuin pienen kipinä, niin se vähän lupailee, mutta ei lähde käyntiin. Mutta tämmöinen projekti vaatii sen, että se kunnolla sytyttää ja lähtee liikenteeseen. Katsotaan, eihän tässä muuta tekemistä ole kuin. Mä mietin semmoista asiaa, että jos tekisi niin sanotusti mustapohjaisia tauluja, mutta sitten mä oon miettinyt, että sekin idea on käytetty, niin pitäisikö mun tehdä vaan keltapohjaisia tauluja? Tai punaisia, no punaisia oikein, keltapohjaisia tauluja, mutta katsotaan. Ei voi sanoa vielä. Jokisen muistan nähneen ekoja videoita tupessa, tankattiin autoa ja puhuttiin Tompa Kallista. Eli mikähän ei ole Jokisampa muuttunut siitä. Pekka, ja tauluja kannattaa katsoa eri valoista, eri kulmista, taulu alkaa elämää. Se riippuu vähän taulusta, että se riippuu vähän kyllä taulusta. Noissahan uskonnollisissa aiheissa taulussa on monesti se, että niitä kun katsoo eri kulmasta, niin niihin tulee eri syvyyttä, mutta ei se kyllä ihan kaikissa tauluissa toimi. Ja jotkut tauluthan niin on semmoisia, että se on vaan miten päin se laittaa, niin se on aina samanlainen, että sekin on vielä. Täytyy nyt katsoa, mitä sitä ottaa. Mulla oli ajatus se, että mä olisin maalannut tämmöisiä lännenmiehiä etelän auringossa, mutta se on nyt unohdettu se juttu. Ei siinä ehkä siis, ei niin kuin aika, tai siis siihen ei saa semmoista aikaa, kun se vaatisi, ja ehkä taidotkaan ei riitä, että siinä on niin kuin semmoinenkin pointti. Helpompi on vaan tehdä jotain suttauksia, niin se pääsee paljon helpommin. Näin se vaan. Pitääkö taulut aina raamittaa? No sekin riippuu aina taulusta. Ei kai, jossain niin kuin, jotkut taulut on ihan hyvin ilman raameja ja jossain taas Pekka Vesala pitää käyttää passepartouta, niin kuin itse olen käyttänyt myös mun lintutaulussa passepartouta, koska ne vaatii sen passepartout ja lasin, niistä tulee enemmän syvyyttä siihen tauluun. Eli nykypäivänähän tehdään paljon tauluja tai pitkä aikaa on tehty, jotka on siis ilman raameja, mutta kyllä jotkut, se riippuu taulusta. Mutta mä itse pidän ainakin, että nämä eläin- ja lintutaulut, tämmöiset suhkot pienet, niin nämä vaatii sen hyvän kehyksen, passepartoutin ja lasin niihin kyllä. Ja sitten täytyy jossain taulussa olla myöskin heijastamaton lasi. Sekin on eduksi. Ei kaikissa. Se riippuu taulusta. Jokisa sitten pilaa videoita muuveista, oli ekoja videoita, okei. Mutta se on aina taulukohtaista. Mitä sä jotkut taulut pitää myös kehystä? Niin, raamit just kyllä. Jossain jotkut pitää tehdä näin. Esimerkiksi nämä naistaulut vaatii raamit. Ne on ilman raameja, ne olisi vähän, ei ne olisi niin hyviä kyllä. Sitten olisi pitänyt maalaa sinne ylikin. Pekka, sä oot öljyväritöitä ja lasitilta värityöt. No kyllä mä oon öljytyötkin lasittanut, kun aihe, kun on joku semmoinen lintujuttu, niin siinä kun pistää passepartouta ja lasin siihen, niin se tulee tiettyä syvyyttä. Se on vähän niin kuin taulukohtaista Pekka Vesala.
Ja hyvin ne on kestänyt nekin ajan saatossa, ihan helvetin hyvin. Missähän muuten ne mun yhdet taidetaulut on, en tiedä mihin helvettiin nekin on hävinnyt. Mä oon niin lahjoittanut paljon noita tauluja pitkin poikin, niin ei mulla enää oikeastaan itsellä kun toi. No mulla on yksi hirvitaulu, mikä on öljymaalaus, missä on passepartout ja se on lasitettu. Se on vuodelta 90, onko se 99 tai miten se on. Ja sitten mulla on se niin, taulu, missä on raamit. Peter sanoo, että varsinkin naistaulut pitää kehystää, niin ne taitaa olla tällä hetkellä mun ainut tauluja. Mä oon siis satoja tauluja tehnyt, niin ne maailmalle on mennyt. Osa on mennyt roskiin ja osa on poltettu ja niin edespäin, mutta tämmöistä se on taiteilijalle. Tai nyt taiteilija on. Kun toisaalta kirjoitin 2015 perusti oma tubekauden 23. Tänä vuonna tulee tubettavaksi 2 vuotta musiikkipainotteinen, joka harrastaa DJ-musiikkia. Okei. Olet radio DJ, nimi on Tuohiukko. Seppo sanoi, että olisipa Rautarunnarin taulu. Älä muuta, Seppo sano. Kyllä se olisi kuule. Toisilla niitä on. Täälläkin on tällä hetkellä eräs arvostettu moderaattori, millä löytyy Rautarunnarin. Mutta hei Seppo, mä voisin oikeastaan tehdä Seppo sillä tavalla, kun mä teen ton mukikaupan, mä avaan tässä joku päivä taas uudestaan, niin saatan sinne tehdä toihin, jos mä löydän mun vanhoista tauluista valokuvia, niin saatan mukeihin laittaa näitä kuvia. Mitä Seppo sanot siihen? Jokisamppa kävi alasta lennokkikerrassa, jossa tehtiin pienoismalleja. Okei. Hana sanoi, että Mona Lisa on kuulemma pieni ruma taulu, jostain mittaamatta arvo. Seppo sanoi, että myisit vaan tauluja. Ei kyvyt, ei Seppo siihen riitä. Ei riitä taulujen myymiseen kyvyt kyllä. Et mä oon tauluja tehnyt niin kuin halusta tehdä, että se myyminen ei ole siinä ollut se asia. Kyllä mä jonkun taulun olen vaihtanut Arabian kannuihin ja jonkun on saattanut myydäkin, mutta pääosin kyllä ne on ollut pelkkä harrastus. Ei mulla ole kyvyt, ei riitä Seppo tekee tauluja, joita voisi myydä. Tuliko Seppo selkeästi sanottua? Pekka itse pitää öljyvärin maalaisesti vesiväri liian vaikeaa. On se joo, mä oon itsekin tehnyt muutamia vesivärejä, niin en mä oikein saa niistä semmoista, mitä mä haluaisin. Joo, pitää miettiä, että löytyisikö multa jostain albumista noita vanhoja tauluja, ne vois tehdä niistä mukeja sitten. Mutta toihan tulee ainakin toi yksi muki, minkä kerkeä jaksaisin mä tänään Seppo pistää ton pystyyn taas ton fanikaupan. Siellä on kivoja. Mulla on noita itsellä muutama muki enää jäljellä. Mä en tiedä, mihin nekin on kaikki hävinnyt. Miten meillä ihmiset häviää kaikki tavarat? Mihin ne niin kuin menee? Mä en tiedä kyllä. Jossain vaiheessa noita oli niin paljon noita Rautarunarin mukeekin tuo kaapissa, että hyvät sai kiinni kaapiove jostain hyllystä, mutta johonkin niitä on vaan mukaan otettu ja muuta ja ne on pikkuhiljaa huvennut sieltä. Nyt on joku muutama. Vete sanoo, että Seppo Hovimista lamkohjelmaa kauppoja, mutta ei halvalla lähekkää, kun Rautarunan maailmanta ole allekirjoittajan Puuson tekemät raamit. Niin siellä on vielä kaksi eri juttu. Meikäläisen maailman tahdo ja Pete on tehnyt raamit, niin siinä onkin Seppo. Siinä on Sepolle ja sitten täytyy olla vähän tahtotilaa tuohon. Joo, mä vois kyllä Pete sanoo 5 numeroinen summa. Tarkoitit varmaan Pete, että se on käsiraha toi 5 numeroinen summa.
Tuohiukko, mulla tilaajia kanavalla on 2. Viimeksi kun katsoin, niin kanava on katsottu 9 kertaa. Että kyllä vielä jonakin ajankohtana kanavan tilamäärä kasvaa, ei sitä koskaan tiedä, miten suuri tupe kanavasta kasvaa. No, vaikea sanoa, jos sulla on 2015 vuodesta ja 2 tilaajaa, niin ei se oikein kova. Siinä saa jonkun verran odottaa sitten kyllä, että sun täytyy tehdä jotain radikaali. Shorts-videoilla saa kanavan nousuun kyllä, ne on ihan selkeä. YouTube jostain syystä suosii noita shorts-videoita, että sillä saa kanavan nousuun. Että se on. Mullakin on nuo shorts-videot on tehnyt tämän kanavan nousu. Ei tämmöisillä liveillä, niin no näissä tulee ehkä 1 tilaaja 3 kuukaudessa tämmöisillä liveillä, mutta noilla shorts-videoilla, niin niillä kyllä tulee yllättävän paljon. Eli näistäkin aikoinaan silloin, kun mä tein ne multiliveen, niin siinä tuli varmaan se 1000 tilaajaa ja ehkä parhaimmillaan se kokonaismäärä 2000, mutta tuossa on tuo tämänhetkinen tilaajamäärä ja se on kyllä pääosin shorts-videoilla tullut. Näin mä ajattelisin. On siellä kyllä tietysti muutenkin tullut, mutta 11 784 on päivän lukema. Se vähän heilattelee aina, mutta pääosin shorts-videoilla tämä on tullut tämä tilaajamäärä. Mä heti olisin ensimmäisten joukossa silloin, kun tuli tämä, että pystyi Suomessakin näitä shorts-videot laittaa tänne, niin heti ensimmäisten joukossa tein niitä, niin siitä se johtui varmaan. Mutta kyllä nykypäivänäkin, jos teen jonkun videon, vaikka kävisin tuossa kuvaa muutaman ratikkavideon, niin kyllä helposti se parikymmentä tilaa, no ei parikymmenkunta voisi tulla, niin kuin, jos useamman ratikkavideon viittisi ottaa. Mutta sitten jos lataa leijonavideo Fuenkirjolla eläintarhasta, niin sillä katsotaan muuten paljonko silloin tullut täällä. Näkisinkö mä sen nyt tuossa. YouTube Studio ja sisältö. Tuolla. Eli mulla on täällä niin näkyykö tuosta nyt mitään muuta? Tiikeri-video, missä on 100 000 katselukertaa, yläpeukku on 2000. Katsotaan tuosta tilastot. Tässä on aika hyvin. Katselukarjat 100 000 katselukertaa tuossa. Noin, sitten näette tilaajat yhdellä tiikerivideolla. Mutta, no niin, katsotaan toi. Tästä näette. Sitten se mielenkiintoinen juttu, joka kiinnostaa kaikista eniten katsojia. Tässä on tämä mielenkiintoisen pointti. Tässä on sitten tuo mielenkiintoisin pointti. Eli shorts-videossa on just se, että niillä tulee paljon Mä uskon, että Seppo Hovimestari on kattonut, eli katselukertoja. Siis tuolla on katselukertoja 108 000, tilaajia 408 tullut yhden videolla. Ja sitten tämä arvioidut tulot 2,07 €. Ohi vitsi. Eli ei noilla niin kuin saa, niin ei niillä kovin kummoiset tulot saa, mutta
tilaajia noit tuo aika paljon noin. Tiikerivideo on kyllä huippu. Mutta ratikkavideoskin on aika hyvä tuo karma noissa, mutta mitäs mieltä Jokisamppa oot Shorts-videon suosio? Toi on mun suosituin Shorts-video, toi tiikerivideo, niin sillä on aika monen katselukerta. Ja saattaa olla eniten tilaajiakin tuolla videolla, en ole kyllä varma. Timpursat kovat tulot, eikö se ole? Ja sekin on 2 vuotta vanha video, että ei sinne, en tiedä paljon päiväkohti, joku voi laskea jos viittii. Mulla on ainutlaatuinen videokanava, musiikkilista vähän muuta katsella, että ei ole näin laajasti tämän tyyppistä tupakanaa monta, joka pyörisi aktiivisesti. Se voi laittaa, että tupen nimi on. Jokisamppa saat paljon pitkillä videoilla saa tulla. No sehän riippuu videoista. Ei tämmöisellä kanavalla niillä on liian vähän katselukertoa Jokisamppa. Katselukerrathan se vaikuttaa. Petri Horula 1304 itsellä kun katsoin. No se alkaa olla aika maksimi, mitä nämä multilivellä saavuttaa Pete. Täytyisi tehdä muuta sisältöä, jos haluaa enemmän tilaa. Jokisamppa, mulla eniten tilaa sortsien kautta. Mä oon Faija Venäjä mennyt teesti, voin todeta, että Pohjois-Korkea on korkea. Pohjois-Korkea on korkea. En tiedä. Timpursat hyvä, että jos jotain tulee. No ei tossa voi tuloksi sanoa asiaa. Mutta onhan tuossa videossa, niin kuten mä sanoin, tilaajia 408 yhdellä videolla, niin on se nyt kohtuun saavutus kuitenkin. 108 000 tai 100 000 näyttökertaa, ja sekin on näköjään noussut nyt taas tuossa 100 800. Siinäkin on tullut yli 100 800 näyttökertaa taas lisää, että kyllä se näköjään pyörii sielläkin vielä. Mutta toihan on tehnyt toi Mauno kikkailee, niin käypä Jokisamppa kattoo sen videon. Sehän kertoo paljonko videolla on saanut rahaa, ja sehän oikeasti tienaa noin videolla. Että mä katsoin sen videon, ja oliko sille yhtenä kuukauna tienannut 15 000 euroa videoilla. Niin sieltä voit katsoa semmoista, mitä videolla tienataan. Niin hänellähän on hyviä videoita ja hyviä tuottoja. Niin se pystyy varmaan Jokisamppa eniten kertoa noista tuloista. Mulla tulee se vähän reilu 100 kuussa tästä tubettamisesta. Ei sekään huonoa, ja kiitos kaikille, jotka ovat katsoneet mainoksia, jäsenille tietysti. Mutta sen verran suurin piirtein. Tuo on yksi semmoinen, joka ei helposti panna ensin. Tuo joku erikoinen tupakanava on löytänyt tuosta samanlaisen tyylin tupea. Kyllä on hieno juttu, että löytänyt tämmöisen harvinaislaatuinen kanava tyylinen, mitä ei monesti ole tehnyt. Jokisamppa on kaateilu, okei. Okei. Seppo sanoi, että sun tulot varmaan nousee nykyään koko ajan main. Ei ole kyllä Seppo noussut, että valitan Seppo. Haluaisin pistää Seppo donateen, niin siitä se nousee. Ei se noissa mainoksissa vaikuta. Mä oon antanut YouTubelle vapaat kädet sijoittaa mainoksia. Ei tarvitse itse niitä laittaa. Seppo ei laita. Älä Seppo sitten oletuksia näistä jutusta, kun jos ei ole tietoa, niin älä tee oletuksia. Kato, Seppo laittelee yläpeukkuu. Onko se taas kiukku tulee maanantaina? Viime kerran lähetyksessä tuli sanoa rakas runnari ja nyt se melkein vihaa täällä taas. Et Seppo, onko sulla, vaihteleeko sulla toi mentaliteettipuoli aina viikossa?
Nakkimyysi haluaa kysyä, että on timpuri vapaalla. Oho, onko täällä jotain parisuhdejuttua nyt menossa täällä sitten? Vai mitä tämä tarkoittaa? Seppo, sä oot mistä tää taas tulee? Niin Seppo, mieti sitä. Mutta emme nyt jää sitä jauhaa, ettei mene taas Sepon Seppo, tää juttu. Joo. En tiedä, mitä toi tarkoitti toi. Onko timpuri vapaa? Ai niin, vapaalla eikä vapaana. Timpuri on ootellut, että pääset hommiin. No en tiedä, mistä teidän keskustelu juontaa alkuun. Varmaan jossain muussa livessä olette käyneet tätä keskustelua. Joo. Mutta mä tietysti on yksi sama kuin toi Mauno kikkailee, mä oon yksi näistä ja muita, jotka kertoo näitä YouTube-tuloja. Ne saattaa olla, joku ei usko niitä, niin on uskomatta, mutta ei siinä mitään sen kummempaa. Ja Sepon mielestä nyt kun mainokset pyörii, niin tulee enemmän, mutta kyllä se sitä 100 luokkaa on. Mä voin Seppo sulle katsoa, niin et pahata mieltä suotta syyttä. Katsotaan nyt täältä. Joo. Tostako se näkyy? Seppo kirjoittaa, että tulee varmaan. Mutta Seppo, sun ei tarvi arvailla, kun mä laitan tänne, niin ei tarvi arvailla. Tossa Seppo, tän jälkeen sun ei tarvi arvailla, kun sä luet tosta. Mun ei tarvi varmaan erikseen sulle sitä lukea. Niin. No voi perässä. Tästä nyt teki. Mainokset on viimeinen kallis. Niin Tupe laittaa noin mainokset. Mä oon laittanut Tupelle vapaat kädet. Pekka, moni tubettaja laittaa ärsyttävää musiikkivideoa. Tuossa on Sepolle nyt arvioidut tulot 28, 49, 7 viime päivän aikana. Ja kun mä oon kertonut, että vähän reilu 100 tulee kuussa, niin se on aika samoissa ainakin. En tiedä, onko mainoksia enemmän vai vähemmän, mutta saman verran ainakin tuottoa näkyy olevaa. Että en tiedä. En osaa Seppo tuohon sanoa. Jokisamppa sanoi, että onko Tupe ainut kone. En mä kyllä osaa sanoa siinä. Mutta ilmeisesti TikTokissakin on jotain tuloja ja Kik-palvelussa niin edes, mutta sinne kai täytyy sisältöäkin sitten tehdä vähän, niin kuin joka paikka. Eikä niistä näyttökerroista makseta, vaan mainoksista, miten niissä pyörii. Mutta kilpailu on niin kovaa tietysti, että kanavi on pilven pimeä ja varmaan mainostajat. Ainut mitä mä oon Seppo oikeastaan tässä rasittaa, että Temu ei ole tehnyt yhteistyötarjousta. Että monelle pienemmällekin kanavalle Temu on tarjonnut yhteistyöstä. Ja Temu, miksi et ole minulle tarjonnut? Mä voisin tehdä videoita. Timpuri sanoi, että miksi mille tulee heitä reikkalaisia mainoksia. Pekan mielestä Tupen pitäisi maksaa tulee hyvin sättäjiä. No, semmoisia ei Pekka tällä kanavalla ole ainakaan. Sitä pelkoa ei ole. Ja onko semmoisia hyviä sättäjiä? Mikä on hyvä sättäjä? En tiedä. Koska nämä live-lähetykset ole mitään
muut videot on parempia, niissähän ei Pekka Sättäjiä ole, mutta onhan niissäkin kommentoijia tietysti. Pekka käsittää sen vähän väärin nyt. Että se Pekka vaan ole kateellinen, että joku tubessa saa tuloja. Ei kai siitä voi olla kyse. Koska eihän se sen kummallisempaa, joku tekee jotain työkseen ja muut, joku kerää tölkkejä ja niin edespäin. Kaikestahan Suomessa toki ollaan kateellisia. Jos joku saa hyvin tölkkejä kerättyä, niin kyllähän siitäkin ollaan kateellisia, varsinkin jos sen kertoo jollekin. Mutta sitä mä en tiedä, minkä takia Timpuri saa kreikkalaisia mainoksia, en osaa sanoa. Onko se varma, että et sä oot pannut kanavaa kreikan kieliseksi? Pekka tulee kateessa miettiä ja Seppo sanoo, että Pekka, älä ole kateellinen. No, Seppo lähti tosta taas vääntämään. Sepolla on paha päivä tänään maanantai. Viime maanantaina oli kumpaajaa hyvällä tuulella ja nyt se on koko ajan keksii jotain negatiivista. Mutta näin se on, Seppo. Sä oot tämmönen mieliala muuttuja ja sillä ei voi mitään. Tai sehän voi olla, että sä oot aina yhtä tommonen mörökölli, mutta sä yrität näytellä välillä vähän niin mukavempaa ja iloisempaa. Toinen sanoi, että mulla on elämäntietoinen kissa, se älykäs yksilö. Äsken totesi, että on sulla omiakin live käynnissä, menet töihin. Tänään on työpäivä. Painottuma aikataulu ja menisin ajallaan tästä 2018 alkaen. Pekka Vesalle ei osaa olla kateellinen, siinä pahoittaa vain oman mielensä. Se on tämmöinen suomalainen perusluonne ja se on kyllä käsittämätön juttu, mutta ei kai sille mitään voi. Timpuri sanoo just näin. Niin. Katsotaan, tuliko mulla nyt viesti pankilla, että olet saanut paljon rahaa. Epäilen kyllä vahvasti, mutta joo, turha viesti. Turha viesti, taas turhaa tämmöistä paskaa. Ai. Olet saanut YouTubelta paljon rahaa, ihan saatanan paljon. Verottaja on ottanut osansa. Toisaalta Asperilla mulla on synnyinpiel 2000 diagnoosi. Jos on tumma, että tämmöisiä pikkukanavilla joku jaksaa jostain rahasta miettiä, että Makki Muusituskin oli tosissaan tässä, mutta kun miettikää, on semmoisia kanavia, joilla oikeasti on jotain tuloja näissä, että ei tarvitsisi työtä edes tehdä, kun tubettaisiin vaan. Niitä, siellä kannattaa kysyä yksityiskohtia, mä sanoisin kyllä näin. Vaikka mä avoimesti näistä kerronkin, mutta se ei tarkoita, että se muuttaa tilannetta. Eli en mä usko, tämmöisellä kanavalla nyt ei ole semmoista suosioa.
Katsotaan, kohta ne soittaa pankista tilille, ei mahdu enemmän rahaa. Joo. Improvisit, mihin raudut niiden rahojen kanssa? Niin, mähän voi rupea vaikka ryyppäämään, jumalauta, kun taaskin on tullut 2 euroa tuosta tiikerivideosta tässä 3 vuoden aikana, niin se on pirusti rahaa. Mä en tiedä, joku haluaisi, että mä saisin tässä tupessa rahaa, että voisi sanoa, että saa niin paljon, niin pistäkää helvetti donaatteja ja kattokaa mainoksia. Seppokin voi likkaa noita mainoksia koko loppupäivän, niin sillä tavalla sitä tulee, mutta kun tämä näyttökerrat on niin vähäisiä, niin se mainokset ei kovin paljon tuota. Eli pitäisi olla 10 000 näyttökertoa, niin sitten noissa mainoksissa olisi enemmän tuottoa, mutta ei tämmöisillä muutaman 100 näytöillä, 1000 näytöillä, niin se on aika vaatimatonta. Timpurikin kohta pääsee sen kokemaan, kun saa mainokset pörräämään. Ja sitten vielä niistä joutuu veroilmoituksen tekemään, että sekin perkelee. Mutta hei, mä teen sen mukikaupan, niin niihin mä laitan nyt tuoton, koska mulla oli ennen toi muki- ja paitakauppa, niin mä en ottanut mitään niistä itselle. Eli kaikki meni vain palvelun tarjoamaan. Nyt mä laitan ne uudestaan ja nyt mä laitan vähän niihin provisiota myös. Hänen sanoi, että jos on epämiellyttävää, että voitte katsoa videon selameilla ilman mainoksia. Okei, niin no sehän on omalla tavalla, jos otat sen palvelun, ettei ole mainoksia, niin sehän on maksullinen. Eli tämä on mielenkiintoista. Mutta jokainen tekee mitä katsoo. Mutta yleisesti annan neuvona, että jos on epämiellyttävä tubettaja, niin älä katso. Se on se mun ohjeni. Ei tarvitse kikkailla. Mä oon itsekin sanonut, että jos ei mun juttuja jaksa eikä naama miellytä, niin älä helvetissä katso. Unohda täysin ja pistä testot päälle. Se on se oikea tapa toimia. Mulle ei tulisi kyllä mieleenkään katsoa mitään YouTube-kanavaa, mitä mä en siedä katsoa. Että ei niin kuin millään. Mä en ole niin kyllä masokisti, että viittasin katsoa. Tuossa oli muuten puhetta tästä yleisesti ottaen, niin kuin mä oon kertonut, että mä en erityisesti pidä tuosta Palefaceista. Eli jos hän tekisi YouTube-kanavan, niin en katsoisi. Saattaa hän tehdäkin, mutta mä en katso. Mutta en mä lähtisi alapeukuttamaan, enkä muutakaan. Ja sitten me mietittiin tuossa, juteltiin tästä asiasta, että jos Paleface olisi ollut tämä UMK-kilpailussa, niin jos hän olisi tehnyt niin hyvän kappaleen, että se olisi kuulostanut hyvältä, niin mä olisin voinut ehkä sitten katsoakin tämän kappaleen. Eli pelkästään se, että ei halua jotain määrättyä henkilöt katsoa, niin se voi sitten muuttua jossain toisessa yhteydessä. Että ehkä jos hän olisi tehnyt niin hyvän kappaleen, että sitä olisi voinut katsoa ja kuunnella, niin mä olisin ehkä sen tehnyt. Mutta oli vain yksi henkilö. Katja sanoi, että niin turhasta itse ärsyttää katsoa sellaista, mistä ei tykkää. Eihän töllöstäkään tule katsottua mitään ikäviä ohjelmia. Näin se on. Eli tämä on ihan selkeä juttu, että meillähän on erilaisia tubettajia. Jotkut haluaa, että ihmiset, jotka ei halua katsoa, ne katsoo. Mutta mä en itse halua, että se on exit-kyltti, jos ei halua katsoa. Ei tarvitse tulla takaisin. Näin se on. Se voi kuulostaa ylimieliseltä, mutta se ei ole sitä, se on realismia. Jos joku ei halua katsoa, niin exit tuolla. Pitäisi olla sama homma, kun katsoo telkkari, jos ei miellytä joku, niin vaan kanavan turhasi jo itse ja kirjoittaa. Näin se on. Niin, se on aivan turha. Tai soittaa ohjelmaneuvosto, että näin paskaa ohjelmaa tuli tältä kanavalta. Mutta tämmöistä se on. Ja toi on tietysti, jos ei halua tukea kanavan mainosta, niin pistää mainosestoon. Se on yksinkertaisesti, jos on pakko sitten katsoa kanavan. Niin ei kai se sen ihmeellistä. Mikä siinä nyt on ihmeellistä? Mä en oikein ymmärrä. Itsellä ei ole kyllä mitään mainosestoa. Että jos mä katson jonkun ja tulee mainokset, niin sitten tulee. Ei se sen ihmeellisempää. Noi on tietysti vähän rasittavia, kun mä oon Espanjaa opiskellut ja mä oon laittanut espanjankielisiä videoita, missä puhutaan espanjaa, niin niissä on kyllä rasittavaa, jos
niin kuin esimerkiksi kuntosalilla mä oon laittanut espanjankielen kurssin kuulumaan, ja sitten tulee joku 3 minuutin K-kaupan mainos, missä se kokki puhuu huonoa suomea, ruotsinkielinen kokki, niin 3 minuuttia tulee sellaista, niin silloin se tilanne on kriittinen, koska periaatteessa mä haluaisin kuunnella sitä espanjan opetusta, ja sitten kuntosalilla, kun tulee 3 minuutin, saattaa olla pitempikin mainos siellä pyörii, enkä mä pysty tästä sitä katkaiseen, kun mulla on puhelin kassissa ja kuulokkeet päästä, niin pyörii se mainos, niin siinä tilanteessa se mainos ylittää sietokyvyn. Ja sitten on semmoinen ongelma, kun kuitenkin haluaa kuunnella sen espanjan kielen kurssin, niin siinä täytyy vaan kärsiä se saatanan mainos. Tiedätte varmaan, YouTubesta tulee tämä huono suomea puhutaan ruotsinkielinen henkilö, tekee jotain kokkausvideoa, se on yli 3 minuuttia kestää. Ja se vie kyllä kipurajoille tässä tupen katsomisessa. Siinä täytyy olla mainosblokki, kun kuntosali kuuntelee, mutta. Ai niin, Sepollahan voi olla sama, jos Seppo nyt käy kuntosalilla, jos kuuntelee tätä tyhjänpäiväistä lähetyksiä ja sitten tulee mainoksia, niin jää jotain kuulematta. Mutta ei tämä Seppo niin tärkeitä asioita ole, että on väliä jääkö kuulematta vai kuulee. Katja, sä en tajua, miksi välillä YouTube näyttää mainoksia toisen liveen, jos niistä tulee sitä. Jos ne tulee sitten siihen kokonaan, ellei paina ohittaa. YouTube on mennyt överiksi toi mainosjutus, että se työntää joka paikkaan koko ajan. Että nykyisin tämä on välillä tämä studiokin, niin tässäkin tulee mainoksia, kun tän avaa. Että YouTube on mennyt överiksi toi mainosten työntäminen, kyllä se näin on. Et siinä mielessä Seppo on ehkä oikeassa jollain tavalla, että niitä tulee ehkä enemmän kuin ennen, mutta eipä sille mitään voi. Et ehkä Seppo tässä osittain on oikeassa, että YouTube on lisännyt tätä mainosten työntämistä. Se säädöissä saisi varmaan vähennettyäkin, jos haluaisi, mutta en mä nyt tiedä, jaksaisiko sen kanssa. Tässä on liian monta muistettavaa nyt. Ajattelin, että pitäisi olla joku mainos kestää maksimis 30 sekuntia. Niin pitäisi olla. Periaatteessa 10 sekuntiakin on ihan riittävä aika, mutta on monen minuutin mainos, niin varsinkin silloin, kun kuuntelee espanjaa, ja voiko olla sillä tavalla, jos YouTubessa on joku tämmöinen koulutuksellinen äänellä tehty video, niin YouTube tarkoituksella juuri sinne työntää nämä pitkät mainokset, koska se on YouTubelle edullista, että kuulija kuulee ne, ja sitten jos kuulija just on laittanut niin kuin tämän taustalle kuulumaan, niin silloin hänen on pakko tämä koko mainos kuulla. YouTube tienaa siinä enemmän. Näin se varmaan menee. Ei voi tietää. Kyllähän nämä osaa, jotka tätä toimintaa pyörittää, niin osaa meitä vedettää tässä. Se on selvä. Ja hyväksytään tämä. Koska Petri Hourula tekee oman Petri-koinin, eli tämmöisen virtuaalirahan. Muista sitten Pete itsellesi ostaa niitä useampia, jos se lähtee lentämään. Niin se on paha, jos sä teet Petecoinin ja otat itsellesi vain yhden semmoisen ja yhtäkkiä se nousee 500 € kappaleen, niin sitten kyllä ottaa pattia. Ja täällä on katkenut toi lähetys. No. Petri Coin, joo. Siihen voisi merkinkin laittaa, kun nyt on Bitcoin on näin, ja siinä on 2 tämmöistä dollariviivaa, niin
Sitten vaan pelkkä P ja siihen $2 viivaa. Uutisissa sanotaan nyt, että Trumpikoini, arvoruvana puro ja bitcoin ja nyt on uudessa nousussa petekoinit. Kerppeli sanoi, että Pete on hyvä esitys kateesta, ei saanut elokuvansa, että tukea elokuvasta teki omillaan ja menestyi kiitos vaan lyttäsi, mutta kansa tykkäsi. Se on totta, kyllä Spede kohdeltiin kyllä tuossa niin väärin. Voi että monet meidän jutuista olisi jäänyt pois, mitä me puhutaan. Me siterataan Spedeä ja Loiria ja miksei Simo Salmistakin ja niin edespäin. Ja jopa naisen logiikkakin on sieltä saanut enemmän potkua. Toki varmaan naisen logiikasta on ennenkin puhuttu, mutta Speden leffan myötähän se sai uuden nousun toi naisen logiikka. Se on kyllä totta, joo. Ja nykypäivänä tehdään Kerppeni samaa, että ei tarvitse olla Spedekään, vaan siis kun sä teet esimerkiksi kirjallisuutta, niin kirjan julkaisijat, oikolukijat, kustantajat määrittelee, mistä aiheesta sä kirjoitat. Jos sä teet vapaasti omasta tahdosta, niin se torpataan jossain vaiheessa. Tietysti voi omakustanteena tehdä, mutta siinä käy sitten, kun jos Kerppeni tekee kirjan omakustanteena, sitten sulla on radikaali aihe, niin sitten käykin Kerppeni sillä tavalla, että vaikka sä saat sen kirjan omakustanteena julkaistua, niin jälleen myyjät ja kirjastot ei ota sitä valikoimaansa. Sitten pitäisi torilla myydä kirja kerrallaan. Eli tämmöistäkin tehdään nykypäivänä. Pekka sanoi, että Spede oli tosikko yksityiselämässä. Mutta se on, Pekka, ymmärrettävää, kun jos sä mietit, että tuommoinen henkilö, joka tekee huumoria, jos se menee jonne julkiselle paikalle, niin se on aina joku taputtamassa selkää. Ja kummelit on kärsinyt tästä samasta hommasta, että kun telkkarista tuttu, niin tavikset tulee joka paikassa, kun menet käymään, niin moikkaa ja puhumaan ja niin edespäin. Niin sen takia se tekee vähän yrmyksi. Mun mielestä Pede teki ketsinkin siitä aiheesta, kun se oli. No joo, olipas tuossa, hei muuten tuossa Team Ahmassakin oli se, kun Loiri oli kyydissä, niin ne tuli siihen ne paikalliset kylämiehet huutelee sille ikkunasta, että voi vitsi, kerro joku vitsi. Ja sitten halusi, että mulla olisi tämmöinen hyvä vitsi täällä, että voisitko sen ottaa itselle se niin. Se voi, että se johtuisi Spedellä siitäkin toi yrmeys. Mä luulisin näin. Kun tekee työkseen vitsiä, niin vapaa-aikana se ei ehkä naurata niin paljon. Tämähän oli tämä nano-nanomieskin, tämä Williams, niin hänelle kävi myös tämän, pää ei kestänyt tätä huumoria hänelläkään, että näin se vaan menee. Aika hyvin tuo Sabriini selvitä tuosta, mutta olihan silläkin omat murheensa tietysti, niin kuin kaikilla kai. Kerppeli sanoi, että näin on, pitää paikkansa, kirjan levittäminen ei onnistu. Ei, se täytyy olla sen verran siedettävä, että noin kirjan välitys ja levittää se sitten kirjastoille ja muualle. Pekka Simo oli koomikko, leipuri, pellehippä ja lasitaiteilija. Joo, ja silti se meni jossain vaiheessa taloudelliseen konkurssiin. Eli taisi sillä olla vähän sitä, ottaa vähän sitä mökäöljyä myöskin toi Simo. Eli monipuolinen. Hei, nyt muuten Pekka Vesala, yksi sulta unohtuu. Sä sanoit, Simo oli koomikko, leipuri, pellehyppä ja lasitehtailija. Pekka Vesala, laulaja. Simo Salminenhan myöskin lauloi. Taisi olla yksi laulu tämä, mä kuljetin pussia sinistä, kun kaverit alkoivat inistä. Ajat liian hiljaisesti, kauan mun pinnani kesti. Sitten päätin mä näyttää ja hevosvoimia käyttää. En tiennyt, että lysti on kallista, kun perutin pussia tallista. Eli näinhän Simo Salminen aikoinaan lauloi myöskin. Eli koomikko, leipuri, pellehyppä, lasitaiteilija ja laulaja. On siinä kyllä jo uraa.
Varmaan ollut ihan hauska mies siviliskin. Mites täällä muuten näin vähän yläpeukkuja? Mitä 16 ja 50 katsoja? Ai, nyt on kyllä vähänlaista. Nyt on kyllä vähän. Panas tästä tosta. Joo, 16. Petri, eihän tämmöinen pieni tubettakaan selviä, että tämän vuonna saa 3 eri henkilöä. Tulisi kysymään, oletko sen Petri Houlula? No, siinä sitten muutamat sanat vaihdettu vanhempien naishenkilöiden kanssa. Niin, mietipä sitä, että pikkutubettajallakin on tommosia, jotka tunnistaa. Joo. On mullekin muutaman kerran tullut joku juttelee. Ei siinä mitään. Nämä yleensä näin, kun tulee juttelemaan ihan asiallisia tyyppejä ja ei kai siinä mitään. Ei kai siinä mitään, semmoistahan se on. Mutta se on omalla tavalla Petekin tietää sen, kun joku tulee tuntematon 1-2 juttelee ihan muina miehinä, niin se ajatus siinä, kun itse miettii, että kukahan toi nyt mahtaa olla, ja sitten toinen niin omalla tavalla tunnistaa sut, niin kuin on täälläkin satissa saattanut jutella ja muuta, mutta ehkä se sitten tiedä, kun se tulee randomina jossain juttelee, niin se juttelee ihan niin kuin tälleen normaalisti näin niin kuin kaverille juttelisi, ja sitten sä mietit, että kuka hitto toikin mahtaa olla. Näin se menee. Ja sama on varmaan näiden isojen tähtien, että niille tullaan juttelemaan vähän niin kuin kaverille, vaikka ei edes tiedä kuka toi on, joku katsoo jotain. Ja varmaan lätkän pelaajilla on muuten sama juttu, että jotkut tulee juttelemaan, että moro, mitä sulle kuuluu, ihan niin kuin kaverille, vaikka ei ikinä nähnytkään, on katsonut jääkiekkopeliä tai jotain. Se on aika mielenkiintoinen juttu. Että... Tuliko Pete ne sanoa sulle, että moi Pete, mitä kuuluu, vai sanoiko ne, että ootko sä Petri Houlula? Kummalle ne avasi tämän keskustelun? Itse kun alkaa kutiaan taas nämä kuulokkeet, nämä on vähän pienet, vaikka nämä on isokokoiset, mutta iso pää, niin se on tämmöinen. Pete, sä tuon huomioon joskus, kun tuli jotain itse en tunne, että ainakaan muista tuntevan. Niin. Kysyvät, oletko sinä Petri? Niin näin se menee, Pete. Jokisamppakin sanoi, että siltäkin oli joku kysynyt muista. Jos näin muistan oikein, voit muistaa väärin, mutta jotenkin ajattelin, että Jokisampaltakin oli jo kysytty sitä, että kyllä se näin meni. Mutta joo, ei kai tästä kummempaa. 3 tuntia tässä on taas toimitettu tyhjää ja 17 yläpeukkua. Muistakaapa jälkilähetyksen katsojat myöskin laittaa yläpeukkuja. Ehkä toi määrä nyt riittää tähän päivään, maanantai kuitenkin. Mutta mä lähden tästä nyt miettimään syömistä ja kuntosalia ja tämmöistä normipäivä on aika pitkälle. Mutta ei kai tästä niin ihmeellisempää. Kiitos kaikille, kun jaksoitte olla katsomassa tätäkin lähetystä.